No niin, tervetuloa kaukunenkästin kakkoskaudelle. Ensimmäinen kausi oli niin tykätty, kuunneltu ja jopa yllätys, yllätys katsottu YouTubessa. Ajattelin, että tehdään nyt sitten seuraava, seuraavakin kausi. Ihan alkuun pakko antaa suuret kiitokset, ketä tämän mahdollistaa tämän koko kauden. ni niin kapakka, siellä ollaan tällä hetkellä. Sitten löytyy Janikol Racing, Laatuvanne ja sitten FPDA kautta FDS-sarja kautta järjestää ja mahdollistaa tämän 16 jaksoa, mutta Jiri saa sitten kysellä enemmän niistä. Mä en kerro tähän alkuun niistä sen enempää, mutta eka jakso tai eka neljä jakso nauhoitellaan täällä seinällä kapakassa, eli ollut ravintola, jossa on todella hyviä burgereita ja pienoluita ja kaikkea. Kaikkea löytyy, löytyy näköjään, kun katselee tuonne hyllyyn, niin kyllä täältä saa teräviäkin saa, että saa päivän päivän käyntiin siellä. Omistaja nauriskeleekin takana. Ja tehtiin yhteistyössä kapakan kanssa niin kaukonen burgeri. 160 grammanen Herefordin pihvi, siihen savujuustoa, mummon kurkkuu, valkosipuli majoneesi, sipulirenkaita, olut ketsuppia, ja pekoni chili, hilloke. Mähän katoin tän itse asiassa sillä lailla, mä en ole testannut tätä, mutta Ai. me saadaan testattua se tänään. Niin, niin, mä vaan katoin, että mikä on mun mieleen täytteet ja laitoin ne siihen hampurilaiseen. En mä tietenkään ihan alkanut pröystäilemaan, että mä laitan kaikkea siihen. Se olisi niinku isäukon pizza sitten. Tästä puuttuu Joni Pekoni. Mä oon unohtanut Pekoni siitä. Onko Pekoni? Hyvä, hyvä. Kato, tähän mun omaan mä oon unohtanut laittaa Pekoni. Alko jo <laughs> Mulla <tää laughs> meni ihan paniikki, että et, eikö ollut Pekoni, koska hampurilaisissa pitää aina olla Pekoni. Kyllä. Niin, sellainen on nyt teijä, ja, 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 se löytyy kapakasta. Kun tulette seinäjolle, niin tulkaa ihmeessä maistelemaan sitä. Mutta niin kuin ykköskaudellakin, niin pitää olla joku muu höpöttämässä ja kyselemässä viime kauden kästeistä, tämän vuoden kästeistä, viime kauden driftingistä ja tämän vuoden driftingistä. Niin kuka sen mukavempi mies kuin paikallinen mies Jiri Haapala, niin tervetuloa Jiri tänne hostiksi ja sitten tiedokset että jiristä tulee myöskin oma jakso vielä. Yllätys, yllätys. Eli me nauhoitellaan tänään sitten oikein kunnolla on näitä jaksoja. Niin hei, mä olen kirjoittanut sulle rehdisti, mitkä on aihealueet ja sä saat mennä ihan omaan, omaan rauhalliseen tahtiin ja tyylillä. Omaan rauhalliseen tahtiin. Otin sun Pitää... tänne sen takia, koska tykkään tyylistäsi. Kyllä. Kiitoksia oikein paljon ja oikein mielelläni tähän tuu ja. ja, ja. Tykkään höpöttää, niin eihän tällaisesta tilaisuudesta voi kieltäytyä. Öö, ihan ensimmäisenä, mitä mä ajattelin tuossa, kun sä esitit tämän kauniin kysymyksen, että jos mä tulisin haastattelemaan sua, niin täytyy vetää tervetuloa Ville Kaukonen Kaukonen-kästiin. Kiitos, kiitos. Tota, tota. Tähän on pakko sanoa, että mäkin mietin, että kuinka mä aikoinaan juonsin Güntherin sisälle motoparkin festareilla niin, niin käsikirjoitin sitä kaksi kuukautta, Ai. kun se oli niin tärkeä mulle. Niin, ja se oli kolme sanaa. No se oli, se oli nopea. Kaikkien kynttereiden kyntteri, gyntere, kyntteri. Ja sä, tätä, kaksi kuukautta. Tässä se tuli sitten keskellä yötä, kun sä heräsit siihen, nyt. Nyt se on. Nyt se tässä levi. se, on juonto sisällä. So, Sain se sai taputtaa päälle ja palata nukkumaan. Näinpä, näinpä. Kaukonen käästiä Alkaa nyt toinen kausi. Öö, viime kautena vetelit 11 jaksoa, mikä oli aika huikea määrä, että tietäen minkälaista taustatyötä kuitenkin toi ajaminen vaatii. Niin, niin. Miten se meni sun omasta mielestä? Sehän nauhoitettiin vähän silleen eri lailla kuin tänä vuonna. Et se, sitä nauhoitettiin viikonloppuisia viikolla. Et, et, aina välillä, jos oli jossain päin reissussa tai sit paikallisia oli, niin sitten otin niitä arkiiltoina meille töihin tai kävin jossain. Niin, niin se oli silleen aika työläshän se oli tehdä, tehdä. että et siinä kun autoprojekti oli päällänsä ja yhteistyökumppaneiden hankkiminen oli päällänsä ja sitten tehdä vähän kaukonen siinä samalla, mm -hmm. niin, niin, kyllä se oli, se oli työläs, mutta, <coughs> mut se oli tosi paljon niinku opettava homma myöskin, että et, milloin, milloin loppu virta kamerasta, milloin loppu virta äänilähteestä tai muistikortit oli täynnä tai mitä nyt sitten sattuikaan olemaan, mutta suuret kiitokset kameran vieressä olevalle Juholle, joka mulla nämä editoi, se sai kyllä pelastettua monta, monta meikäläisen virhettä ja varmaan siellä aika monta kirosanaakin tuli, tuli ja ihmetteli, että mitenkä tämä voi olla välillä näin vaikeaa, mutta siitä oppineena, niin, niin, ehkä se loppukausi meni sitten helpommin niiden nauhoitusten kanssa. Öö. Mutta aika nätisti se lähti heti niin kuin ensimmäisestä jaksosta. Ne tuli kuunneltua kaikki, vaikka sun tube-videota <tube olekaan ehtinyt. <tube -videota> <tube -videota> Toi on helppoa, kun töissä pystyy kuuntelemaan hyvää ajanvietettä. Ja näissä on sentään jotain asiaa. <tube -videota> niin, <ajat. Ja tube -videota> se, että <tube -videota> nykyään soi sama piisit tai no, on soinut jo viimeiset 20 vuotta radioissa, niin, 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 niin. näitä on mukava aina kuunnella. Mutta kyllähän se parani loppuun asti ja, ja, ja oli hyviä vieraita, ettei se ollut pelkästään tavallaan niin kuin sitä samaa, että oli mielenkiintoisia hahmoja ja sait muun muassa tuota Alajärven perältäkin sellaisen mörökölin, <mörköli> joka ei niin innokkaana ole aina. Niin, niin, niin. Joo, joo, se oli, se oli niin kuin tarkoituskin, kun kaukonen ja lähdettiin miettimään, että saadaan erilaisia vieraita. Totta kai 90 prosenttia nämä on motorsportti-ihmisiä, mutta sitten mä oon aina sanonut sen, että jaksot pitää olla ja jutut pitää olla sellaisia, että mun pikkusisko pystyy niitä kuuntelemaan, Juu. joka on nyt jollain lailla motorsportissa sisällä, mutta ei sitä moottorit eikä ajamistekniikka niin sanotusti niin. paljon kiinnosta. Niin, niin, niin pitää olla sellaista niin kuin helppoa, helppoa hommaa ja enemmän niitä tarinoita sieltä niin. taustoilta, kuin sitä teknistä juttua, että, että, että muut saa sitten tehdä tekniset haastattelut tai tai sitten YouTubessahan monella kuljettajalla on tekniikkahommia. Että, niin. että, että, että sellaista niinku elämänmakusta hommaa. Helposti pureksittavassa niin. muodossa. Ja onhan se ihan täysin ymmärrettävää, että kun ajat nyt driftingiä itse, niin, niin, niin että se pureutuu myös sitten moottoriurheiluun se kaikki aihe, koska aika vähän on kynsiteknikkokavereita. Niin ja mä en tiedä, olisiko totta kai Mä pystyisin varmaan se tunni höpöttelemään. Kyllä, et, ihan ky mistä vaan vaikka ky perunoista. Kynsitekniikoista, mutta, mutta joo, totta kai se motorsportti on sitä lähintä ja driftingi tietenkin. Kyllä. Ja, ja aina se on helpompaa, jos on vähän tuttu haastateltava. Et eihän mulla ykköskaudella ollut yhtäkään niin sanotusti itselle tuntematonta Juh. vierasta. Et, et sen takia se on, se on helppo. Tällä kaudella tulee tietenkin olemaan joitakin, Joni-Pekka ja tällaisia, kenenkään en ole paljon ollut tekemisissä, että yritetään laajentaa tietenkin, mutta kun katsoo tämän hetkistä listaa, että paljonko niitä vieraita on, niin tota, kyllä me voitaisiin tehdä vielä se 20 jaksoa ehkä, että kyllä niitä, aikaa. <laughs> kun olisi vaan aikaa, niin, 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 niitä, niitä kyllä olisi tarjolla. Joo. Mutta ykköskausi oli mukava, sitä kuunneltiin paljon, katsottiin paljon, parhaimpia jaksoja, muistaakseni YouTubessa on katsottu Peltolan Teemun jakso yli 30 000 kertaa. Sitten on lisäksi kuunneltu Spotifyssa, oliko lähelle 20 000 kertaa. Ja Huttusen Lauri on sama, sama, tietenkin. Siinä on suuret kasvot. Siinä on suuret, suuret kasvot molemmat tietenkin. Sitten Chrissehän nousi myös sieltä aika, aika, hyvin, <coughs> hyvin kanssa. niitä katsottiin paljon. Muistaakseni, Olisiko se ollut sitten joku 150 000 kuuntelua oli ykköskaudella Spotifyssa. Okei, se on, Et se ihan on... kunnioitettava määrä. Että kun Ky kyllä. Jos sen jakaa yhdelle tuosta jaksolle, niin kyllä siellä on korvia ollut pitkin Suomen maata. Joo, ja sitten lisäksi vielä se Spotify siihen päälle. Niin. Ei kun toi, sorry, toi YouTube, YouTube päälle. päälle. YouTubehan tehtiin itse asiassa siihen vaan niin kuin jotkut halus sen. Okei. Tämähän oli tarkoitus tehdä Spotifyhin vaan... Mutta jotkut halusivat tehdä tubeen, niin mä no, miksi en mä nyt kuvaisi sitten? Että, Juu, kun Et... siellä on yllättävän paljon on, jotka ei halua kirjautua Spotifyhin. Niin, kyllä. Et se kyllä. on niinku hyvä, että se palvelee niinku kaikkia ne, jotka ei halua johonkin tiettyyn palveluun tai jaksa ladata appeja. Kun YouTubeenkin on helppo, kun avaat uuden puhelimen, niin siellä on jo YouTube. Kyllä, kyllä. Niin, niin, eikä tarvitse mitään muuta kuin heittää hakuun. Ja siinä se tulee jo vastaan. Mut... Mikä toi ääni? Se oli joku tiskikon. Ei se mitään, se kuuluu onneksi tällä se Joku blendaa siellä sormia varmaan. No ei se mitään. Me ollaan, me ollaan, elävässä, me ollaan, me ollaan elävässä, ympäristössä. Niin, niin. Joo. Joo, ja toki kaikkia pitää silleesti palvella. Joo. ja, ja koska jos rahallisesti ajattelen, niin tähän pitäisi laittaa vain YouTube ja ottaa Joo. mainosmassit. Kyllä. Mutta niin kuin tälläkin kaudella niin on yhteistyökumppanit, niin ennemmin että saadaan todella paljon kuuntelukertoja ja katselukertoja, niin laitetaan ne joka paikkaan ja sitten neuvotellaan ne yhteistyöt. Mm, kyllä. Niin että tästä voidaan palkattoman kuitata sitten jollain lailla. Ja niin, kyllähän se jollakin pitää saada, saada peittoon kulut, että ei nämä, Mikään on ilmasta. Ei. Vaikka se hauskaa on, niin, niin raha kyllä. pitää kuitenkin keksiä aina siihen tekemiseen. Joo, ja ei se mitään niin kuin, jos tätä tekisi, tekisi kotisohvalta. Niin. Niin, niin. niin kuin Leiska tekee esimerkiksi. Joo. Niin silloinhan kulut on vähän pienemmät tietenkin, mutta teki kun ajat ympäri Suomea ja kun mm. mä haluan, haluan jutella ihmisten kanssa, että ne on, ne on niin kuin lähellä. Niin, niin se, se sitten vähän tuo niitä kuluja lisää. Kyllä. Sä oot tähän itsellesi kirjannut, mitä sulle jäi mieleen viime kaudesta? No kyllä mun mielestä niin kuin mieleenpainuvimpia juttuja oli, jos miettii, että Pesosen Nikon kanssa juteltiin aika syvällisiäkin Joo, asioita. Se oli hyvä, kanssa juteltiin todella syvällisiä asioita. Ja, ja, ja. sitten taas Samulinkaa tehtiin, se oli yllätys, että Samuli saatiin ja Samulihan itse halusi tulla. Samuli Saarimaa, että se, se kysyi, että, että voitaisiin kyllä tehdä, hän tulee, tulee vieraaksi. Ja, ja, ja saatiin sitten Samulin juteltua niin kuin, ihan, ihan kaikesta niin joo. sanotusti. ja Samuli halusi, että siitä tulee hyvän mielen jakso ja siitä hän tuli hyvän mielen jakso. Niin. Joo. Et se on niin kuin, ollut hienoa huomata niin kuin noissa jaksoissa, että no joo, on pitkät historiat taustalla, sekin on pyörinyt näissä piireissä ja niistä on niin kuin, tullut oikeasti läheisiä ystäviä. Niin, niin se, että vaikka tietää, että niin kuin tälläkin hetkellä, että joku on mikin päällä ja sun muuta, niin ei niin kuin ajattele sillä lailla, että tämä tulee kuulemaan kaikki, jotka haluaa. <coughs> niin, niin, kyllä. Tämä on saas... siitä hyvä, että tätä ei ole pakko kuunnella. <tos> Eikö? <tos> no, no sanotaan aina. Ne, ne aina, jotka kuuntelee tässä kohtaa, niin kuunnelkaa loppuun asti. <coughs> niin, kyllä, kyllä. Vasta ollaan päästy alkuun. <coughs> niin. Joo. Niin, niin. Se on kyllä ollut ett. Joo tai kuulla no, siis. Niin, kyllä, kyllä. Kyllä noi on niinku sellaisia sellaisia niinku ykköskauden highlightteja. noi noi jotkut haastattelut missä päästi aika syvällekin. Kyllä. syvällekin juttuihin. Et, et. Ja kyllä se tälläkin kaudella on toki yritetään tehdä tehdä positiivista kästiä. Kyllä. Se on. Me ollaan positiivisia <laughs> me ihmisiä. Me niin. ollaan positiivisia posi ihmisiä. Kautta. Niin, niin. Sepä, sepä. Et siinä ne on ne kyllä ykköskauden Joo. highlightit, mitä jäi mieleen. No se tuossa alussa jo vähän sanoit noista akuista ja kommelluksista, niin, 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 mitä parannettavaa sulle jäi? Mitä sä haluaisit tehdä eri lailla? Mitä sä teit viime kaudella? No ky kyllä se, että voisi aina nauhoittaa kerralla nämä purkkiin, että ei tarvitse käydä, ei käydä painamassa aina joku rekki tai, tai seuraava. Et niiden kai, ei tulisi, tulisi sekoilua. Et, et. Ja tietenkin sitten löytää, löytää uusia vieraita ja sellaisia niin kuin, vähän eri, eri näkökantoja niihin. Juu. Välillä tietenkin kun oli kiire, niin sitten, sitten se taustatyö jää vähän, vähän laihaksi. Mutta, mutta esimerkiksi tosi hyvä, kun tulee vieraaksi Papusen Perttu. Niin, niin Perttu lähetti mulle kaikkea se haastatteluita, mitä se on tehnyt. Niin, niin, se lähti niitä, niin on kiva sitten katsoa vähän niistä. Niistä sitten ideaa ja, ja muuten, muutenkin niin kuin, nyt mä tiedän, että mitä ne Pertun niin kuin ekat vuodet oli. Mähän tiedän Pertun niin kuin viimeisen kymmenen vuotta, mutta, mutta niin kuin mä tiedän vähän pohjaa ennen haastattelua, että mitä, mitä mä voin kysyä ja, ja siihen rataan. Että. Kyllä, siinä on myös hyvin mielenkiintoinen persona, kuinka sekin on lähtenyt tuohon hommaan. Kyllä, kyllä. Ja Joo niin. ja se, se justiin onkin tarkoitus myös tässä kakkoskaudella, että löytyy, tuollaisia vieraita Kyllä, että vielä erilaisia. Moni tuntee niin kuin driftingin puolesta jo oli se vai ja Rintasen kuoli pääkallo Kyllä. aivorengas systeemiä ja sieltä sitten lähdetty. Vai oliko se Alien? Ei kun Alien. Alien hän söi se, sitä. Joo, joo, sehän se oli. oli. Silloin oli se Ali pääkallo. Ennen sitä, joo. joo. Ja sekin joo. oli jo Perttu joo. Teke- joo, ja, teke ja sit, kun, teke kun Perttu alkoi mulle tekemään, sanoi, että ei noin pelottavia. <laughs> Menee uni itsellä. niin, Kyllä, kyllä. Et siinä on mielenkiintoinen vieras. Kyllä. Vieras myöskin tulee olemaan. Te lähdetä spoilaa enempää. Ei, ei Sanotaan, Perttu tulee vieraaksi. Perttu tulee vieraaksi. <laughs> Sieltä otettiin itse asiassa, lähdettiin isolla mediatiimillä tähän eka Kamera, kameran takaa löytyy Timo Liukko, tuli ottamaan vähän stillikuvia ja sitten meillä on, meillä on vielä Juho, mun editoija ja sitten on vielä meidän tiimin medianeito, neito, Enni. Niin, Tämä on, on ihan iso, iso tota, luokan homma. Tämä oli kato tällainen reilu kerho, että mä lähetin sulle sen kuvan, sitten mä ilmoitin Timolle, että toi muuten kuva käytetään. Niin joo, niin, jo, niin. mutta niin. Sitten mä heitin silleen, että tupas muuten kapakkaan kuvailemaan <laughs> kanssa. Niin. Mutta niin se liude toimii. Niin sen onkin, se, ka, se on Se Sekä on helppo kun voi, voi, voi sopia nyt, että mä käytän sen kuvia ensin. vuonna. Kyllä. Voi. Ja Timollehan on hampurilainen sitten tiskillä kyllä. tietenkin. Kyllä. <laughs> Kaikki voi käydä ottamassa Liudepikturesin somet haltuun, niin näkee kuinka äärettömän hienoja ruutuja se ottaa. Kyllä, kyllä. Joo, mitäs? tuossa nyt hiukan jo sivuttiin tätä kautta. Tuppassa hassusta kohtaa taittanut. Tää on niinku Keskeltä paperia. Yes, ei, ole. Aa, no ei. Ei ole metallimie. No, kun sun pitäisi nähdä mun bussin poikkeuslupahakemuskuva, niin siinä oli vähän mä noin... kuulin jotain sun -jutusta. <coughs> siinä oli kyllä kuva, kun mä itse tein peintillä, niin oli kyllä viimeisen päälle tehty kuva. No niin. Kauden yhteistyökumppanit käytiin tuossa alussa Joo, ja pitää hei sanoa, että tällä hetkellä kun tämä tulee ulos, niin Janikol Racingin verkkokaupassa on koodi Kaukonen 66, saa 10 pinnaa alennusta kaikesta. Ja myöskin, myöskin tota, laatuvanteella on alennuskoodi Kaukonen 66, sillä saa 5 pinnaa alennusta kaikesta. Ja burgeri löytyy täältä. Tulkaa burgerille. Niin, Kyllä. Ja tilakkaa hirveesti ja Janikolilta mulla on itsellä tosi hyviä kokemuksia ja mitään kaupallista yhteistyötä, mutta sieltä mä hain kaikki ajokamppeet 2018. Niin suoraan niin kuin Manu Leilallinen ja K. <tot> herran näki suoraan niin kuin Arman Alitsadi-Konsanaa. <tot> Tollainen laitetaan. Kyllä, ja sitten nyt tuli Simu Vehkeitä sieltä. Niin, niin, niin. niin, niin joo. Joo, Toi, Janikolillahan niin, on, on, on tosiaan. On laajentanut repertuaaria siitä hellien viiden vuoden. Joo, kyllä, kyllä. Sieltä löytyy vaikka ja mitä. Mäpä, mäpä tuosta kurkkaan tässä samalla, että, että se, on, se on tosiaan, Janikoloreisingilla on alennuskoodi, mutta tosiaan sitten vielä löytyy varaosa.netistä ja kartstorestakin löytyy kaukonen koodi. Eli jos olette karting vehkeitä ostamassa tai sitten jotain varausia, niin käykää varausa.netti. Siellä on enimmäkseen perusralliauton moottoreihin tai muuta, muuta mm. hommaa, mm. Niin, niin, sieltä löytyy koodi tosiaan. Niin, niin, kaikki näin. Piti Aattoma. luntata oikein. Hyvä. Onneksi muisti. Kyllä, kyllä. No, nyt on niin vähän kilpailuun liittyvä kysymys. Mitä, mitkä tavoitteet sulle, sulla on tälle kaudelle? Siis tässä. Tässä hommassa. Tässä hommassa. Mennään siihen luisunkiin kiinni. Luisu, niin, luisuun myöhemmin. En mä tiedä, tehdä sellainen hauska 16-jaksonen kausi. Ja, ja, ei mulla ennen sillesti ole isompia tavoitteita, että tehdään tosissaan ja yritetään panostaa niihin alkuhommiin ja niihin ennakkotöihin, Juu. töihin siihen suunnitteluun ja sitten, jos yleisö tykkää, niin jos tykkää, ja jos ei tykkää, niin sitten ei tykkää. Niin, niin se, on, se on <laughs> miellyttää kaikkia, niin, se, se on Se on, ihan <laughs> fakta, ei, ei, niinku, ei millään, mutta, mutta, tosi paljon tuli niinku, kiitosta, kun oli jossain Povertrukissa tai jossain, niin, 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 tuli just sellaisia, että hei kiitos siitä niin kästistä, että ei hän seuraa eikä häntä kiinnosta sun ajamiset niinku yhtään sano suoraan. Et, mutta, mutta kästejä hän kuuntelee. Joo. Et, että, mä uskon, että tässä kästissäkin on tosi erilaista kuulijakunta kuin sitten taas meidän YouTube-katsojissa. Joo. Sun ääntä on mukava kuunnella. No niin, se on ei, hyvä. Ei, ei. Omalla tavalla vaan. Kyllä. Niin, niin, se Haluaisitko on... nukahtaa mun joskus? En, sitä mä en eks, eks se, on, jotkuthan... se on värikästä. Se vaihtelee koko ajan. Niin, kyllä. Eikä se ole sellaista vain tasa... Jotkut, monotonista. Ne. Jotkuthan varmasti kuuntelee hei, tätäkin jaksoa, kun on menossa nukkumaan. Varmasti mä, mä kuuntelen jotain. Mä, mä kuuntelen esimerkiksi. Niin, mäkin kuuntelen, mäkin kuuntelen, useasti esimerkiksi korporaatio uh, korporaatiouusintoja. Okay. Niillä on suht sellainen tasane, vaikka se on sellaista eläväistä, mutta se on aika tasasta se ääni, niin mä tykkään kuunnella, kuunnella sitä ja nukahtaa siihen. Okei, mä kuuntelen vaan ääniä mun päässä. Niin joo, mutta jos sä kuuntelisit korporaatio, niin sitten ehkä ne sun muut <laughs> äänet no, sieltä <laughs> lähtis pois sitten. Minis ne. aivan täysin. Kyllä, kyllä. Ei, tehdään, ah. tehdään tosissaan. Mä oon ottanut tähän tosiaan yhden kuukauden palkattoman loman töistä. Kiitos Atoille, että että tämä oli mahdollista, ja tietenkin nämä yhteistyökumppanithan se nyt eniten mahdollista, että Kyllä. on mahdollista olla palkkatöistä poissa. Niin Kyllä se niin... on harvassa nykypäivänä sellaiset työpaikat, mistä sä voit oikeasti olla kuukauden palkattomalla. Mullahan on niin iso palkka vaan Atoilla, että ne on tyytyväisiä, kun sinne meni <laughs> niin nuori, nuori, nuori tyttö meni pikkusen pienemmällä palkalla istumaan siihen puhommia niin tekemään, no. niin ne olivat vaan, että huh budjetit pysyy. <laughs> Myynti vähän sakkaa toki. No sen se tekee varmasti. Osa edes tiedä, mitä ne on ostanut, kun tulee tilaus. Niin, kyllä, kyllä. Mutta Ken... joo, niillä. Vieraat. Ketä Vieraita. tuossa papusta, rajalaa, Äö, minä. Sinä, sinä tuut, kyllä, kyllä Jiri tulee höpöttelemään. Papusen Perttuu. Jylhä Jarkko, Jorkki siis, tai niin kuin Jorki, Jorkki, mä Mähän sanoin aina jorkki. kahdella koolla. Se on aina mulle Jorkki. Ja tota, tota, tota. Sitten siinä tulee driftingin puolelta Järvenpään Teemu tulee kans. Ja, ja, ja. mä en niitä kaikkea 16 itse muista. No mä jo meinasin, että on sulla niinku armoton muisti, jossa kaikki muistaa. Ei, eikä kerrota edes kaikkia tässä. Markus, jännitys. Niin Markus Martelius tulee, joo. Sen kanssa tehdään itse asiassa kaksi jaksoa. Mutta se voi voin sanoa, että toinen niistä ei kuulu tämä 16, mutta Markuksen henkilökuva tulee olemaan yksi. Sitten sellaisia pieniä ylläreitä, niin Westpärin Sebastian, eli FMX-hyppääjä, mikä kiertää freestyle motocrossia tekee ympäri. Ympäri maailmaa itse oli justi jossain Intiassa tai jossain oli, oli hyppimässä. Nyt tuli Suomeen justiin ja lähtee taas Espanjan treenaamaan. Niin, niin, niin. Se, Sebu, kun aloitti tekemään työksen noita hommia, niin mä vähän niin kuin aloittelin juontohommia tuolla autosalonissa. Sanotaan Sebu hyppi selvinpäin, mutta minä en. <coughs> ja siitä on paljon vettä virran. Kyllä, kyllä. Keskikorven Mika, mm, Audioimporti, AI Groupin, Pekka, Kinnunse Pekka. Katsotaan, tuleeko sieltä Jarkko ja Mollikin jotenkin vedetäänkö me kolmella mikillä vai mitä tehdään, mutta ne tulee. Sitten tietenkin FDS-sarjan pääjärjestäjä, ja FPD-mies Puuhis tulee puhumaan omista hommistansa ja sitten tietenkin FDS-sarjasta, mitä me Joo. molemmat ajamme, niin, Kyllä. niin tulee, tulee höpöttelemään siitä. Ja, ja 16 siinä oli, mutta tässä nämä poiminnat. Juha Pöytälaakso, No niin, se pääsi. Kyllä, Juha, Juha kerkesi tulemaan. Kriisselu. Hirveästi oikeastaan saa odota, että Juha kertoo jotakin, että mitä se meinaa touhata. Kun mä Joo. siinä naapurihallissa, ne tekee sitä pussia, mutta kun itsellä ei ole sitä viittä minuuttia edes käydä. Plus <coughs> tuskin se itse ollut silloin siellä, kun mä oon ollut ohjaajamassa. Mutta innolla odotan, mitä... Juha tekee. Niin. No, mä kokeilen lypsää hänestä tietoja. Katsotaan, kertooko se mulle. Kyllä. <coughs> Mutta siinä, siinä niitä. 16, 16 mä oon kirjoittanut ylös. Joo. Ja tota, katsotaan sitten vähän, mulla olisi siinä pari, mitä mä haluaisin tehdä. Että se riippuu itse asiassa aika lailla, että kuinka paljon näitä alennuskoodeja käytetään ja kuinka tyytyväisiä tai kuinka monta hampurilaistakin täällä syödään. Tulkaa seinä joka niin. syömään, tai vaasalaiset. Niin, kyllä, joo, maakunnasta, ylihärmästä voi. Teuvalta. Niin, <laughs> joka, joka, puolelta. Niin, niin, mulla on siinä valmius tehdä vielä ne neljä jaksoa. Joo. Koska sitten, sit jos mä keksin vielä lisää, niin sitten mä joudun jo varmaan palkkaamaan ton kaverin tuossa meidän edessä, että sit siltä loppuu aika. Mutta katsotaan, ja ne voi olla ne neljä, neljä jaksoa, että ne tiputellaan sitten sinne kesälle. Joo, että se pian no, puoli vuotta jokaiselle viikolle melkein jaksoa. Joo, et... jos, on, jos, jatkat sitä, että kerta viikkoa. Kerta viikkoa tehdään ja itse asiassa viimeinen jakso näitä ku, 16, 16, mikä tehdään, niin viimeinen jakso tulee Idea Parkin Shakedown maanantaina. Okay. siihen osui vielä silleen se FDS, FPDA-yhteistyö, niin, niin, että se osui niin noin hyvinkin. Olet, Ai niin on. ja Laatuvanne, kun on yhteistyökumppanina, niin, niin, yksi jakso niin nauhoitetaan Laatuvanteella, Laatuvanteen Saminkaan höpötellään öö, verkkokauppahommista, rengasmyyteistä ja asiakaspalvelusta ja kaikesta tällaisesta. Samilla on aina välillä sen omassa Instagramissa hyviä asiakaspalvelutarinoita, niin, <laughs> niin, niin, mitä, tällainen rengasverkkokaupan pitäminen on, niin tota, tota, tota. tehdään sellainenkin jakso. No niin, sehän menee aivan passelista. Kyllä. Sitten otetaan välihuikka. Välivesi. Niin sanotusti. No niin. No niin. Olisiko meillä siinä sitten Kaukonen kästi käsitelty. Siinä on kaukonen kästi käsitelty, mitä, mitä tehtiin ja mitä tullaan tekemään. Ja... Ja sanotaan näin, että, että, että jos katsotte YouTubessa, niin painakaa sieltä ne kelloja, tilaukset ja kaikki päälle. Ja... Just näin. Se monella unohtuu, että mäkin olin äärettömän huono, vaikka mä kerkeen katsomaankaan, niin mä silti tilanne ja käyn tykkäilemässä, koska se ei maksa mulle mitään. Ja se ottaa muutaman sekunnin, kun tulee ilmoitus, käyt ja vaikka pistät vähän pyörimäänkin sitä, niin se edes auttaa meidän kaikkien hommaa. Ai niinku entinen vaasalainen Sillu Kymppi käy aina kommentoimassa mun video, että katsomatta peukkua ja vaasalaisuudesta kymmenen pistettä. Yes. On näitä muutama hahmo, mutta niitä nyt ei niin, varmaan ruveta ottaa tässä. Ei, no, ei. Hyvin ei. mielenkiintoisia kommentteja välillä. Kyllä mut niitä. ei se mitään, jatkakaa kommentointia, se vaan nostattaa meidän videoita. Kyllä, ehdottomasti, ehdottomasti. Tekee hyvä. Ja joo, ottakaa someissa tietenkin, kun ottaa hyvä. haltuun kaikki se Instagramit ja Facebookit, niin siellä mainostetaan, mutta mut ei tarvi muistaa kuin maanantai. Silloin no, tulee kai. jakso, maanantai. Elikkä silloin se ja päivä... tämä jakso, kun tulee ulos, on 31. ensimmäistä. Se, <laughs> 30. se, ei edes, se ei ole edes ensi viikon maanantai. Ensin, ei, viikon. mä oon armollinen Juholle ja antanut sille tähän pari viikkoa etumatkaa. No, tässä nyt tulee monta jaksoa, sen nyt tässä muutamassa päivässä. Kyllä mä luulen, että saa vedän... tietokoneella istua sitten. Mä vedän nyt tähän kahteen päivään neljä. Keskiviikkona vedän yhden, torstaina vedän käytännössä kaksi jaksoa, mutta se yksi siirretään jonnekin tulevaisuuteen. Sitten, no sitten ensi viikolla mä nauhoitan jo keskikorpi, aikrouppi, jylhä ja muuta. Nostan hattua. tuossa joo, joo, että se on sellainen kolme tuntia per jakso, mitä, mitä näihin menee. Et jos se on puolentoista tunnin jakso, niin sit se on. Ihan ok. Niin, että tuplamäärä. Mm -hmm. tuplamäärä. Eli 15, 16 jaksoa kertaa kolme tuntia, niin 30 tuntia, 45 tuntia. Hampurilaispalkalla niin ihan ok. Oh, no. <laughs> varmaan laittaa tälle piikki auki, niin saa käydä Kyllä. aina jakson jälkeen syömässä. Mutta saa juoda niin paljon kuin haluaa. Niin, kyllä, Ehkä. kyllä. Limpparia. Nyt Hanna Limsa kuuluu. Niitä. Hanna Limsa, niin. Saa jääpaloja. <laughs> Nekin maksaa niin paljon. Että. Niin, no, kyllä. Mutta kaksi ja puoli viikkoa mä nauhoittelen näitä, ja tietenkin lähemmät. Koskela Olli. No niin. Joo, tuli mieleen. Koskela ja Järvenpää esimerkiksi mä oon jättänyt silleen, että kun ne on FPDA-jaksoissa, niin, niin ne on sitten myöhemmin. Ne mä nauhoitan myöhemmin, niin ne on tuorempaa tavaraa sitten. Joo, niillä, kyllä. niillä herroilla on hyvät tarinat. Oh, ja sitten kun ne on vielä siinä ihan sadan kilsan säteellä musta, niin ne mä pystyn tekemään iltasi. Ne on myös sellaisia höpötteliä. Kyllä, kyllä, niiltä riittää juttua. Kyllä, jotenkin järvenpään rakennustarinat. Niin... <laughs> niin, no, Varmasti niin, on no. porukalle Kyllä. kuunneltava. Jaha, Aha, kapaka, Joni. Joni, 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 sieltä paino. Vain, heitäks mulle Joni yhden vaikka kola? No juu, semmonen kola sitten. Normikola. Nyt ei säästellä. Hei, meille tuli burgerit. Tuli. Otetas, tää nyt ei ole varmaan ihan parasta Spotify-kuuntelijoille, mutta ei, <coughs> me, ei, meitä nyt silleesti kiinnostakaan. Mutta, ei se mutta YouTubessa, jo katso, jos Oho, katsotte, niin kaukonen burgerit tuli. Kuinka rapeeta pekoni. Oi, oi, Kyllä näyttää hyvältä Pekoni. Se on kyllä Jopa, todella tarkka Veera tykkäisi tästä. Eli, kaukonen burgeri. Kerrotaan nyt sinne sitten, mitä, me tähän laitettiin. Tässä on 160 Herefordi pihvi. Ja mikä tämä leipä oli? peruna perunasämpylä. PPP. Sitten on savujuustoa, mummon kurkku, ja mummon kurkku, mä en tykkää itse suolakurkuista. Niin tämä mummon kurkku ei ole suolakurkku, vaan tää on sellainen. Mitäkä sen sanois? En no se mä, ei ole suolakurkku. Mä en oo syönyt mummon kurkkua. Se... No, syönyt... no kohta, kohta syöt. Niin, niin tää, tää on vähän niinku tuore kurkku. Mik... Tuus nyt tänne näin. Tu, tuus nyt tänne. Mikä tän kurkun salaisuus on? Se on siis ihan normi sitten se on mummon kurkku. Mutta siinä on joku etikka tai joku. Niin Kyllä. ja se on tällainen, joo, usein salaattipöydissä on semmoista. Ehkä. Ehkä. <totain <totain> niin <totain> no, vähentää. Mutta sanotaan näin, että jos pelkäätte, jos pelkätti suolakurkkuja, niin tämä ei ole suolakurkku. Kuka niitä pelkää? Ville mä, Kaukonen mä, pelkää minä, Minä, niin pahoja. Hei, sitten oli valkosipuli majoneesi, sipulirenkaita, olut ketsoppia ja pekoni chili hilloketta. Onkohan niin Sano vaan. kuumaa chiliä, kun, kun oli, oli niin. En, en mä usko. Katsotaan. Testataan. Tuo pikki on <laughs> <edessä>. <laughs> Mitäköhän Spotify, Spotifyssa mietitään tällä hetkellä, on hyvä. Täytyy sanoa, että ennen kuin alatte alkoholin kanssa leikkimään, niin tämä toimii siihen. Ja sitten kun sellainen Efteri on päällä, niin tämä käy siihenkin. Mm. Me varmaan otetaan kohta pieni tauko, mutta no. sanotaan tästä burgerista sen verran, että tämähän on siitä erikoinen burgeri, että tämä toimii kaikkien juomien kanssa. Kyllä. Koska mun mielestä aina liikaa... Kato, siellä on se mummon kurkku. Mm, mummon kurkkua siellä. Liikaa sanotaan nykyään, että, että tuo ja tuo olut toimii. Kyllä. Mutta mun mielestä aina se juoma toimii parhaiten, mistä tykkää. Maito. Maito. Maidon kanssa. Maito. Otetaan, me vedetään nämä naamarin, Joo. niin otetaan tähän pieni tauko. Olihan burgeri. Oh, olihan burgeri. Oli mielet. Mieli avartu. Kyllä. Herättiin tähän päivään. Kyllä, kyllä. Sopivan tulinen. Siinä kyllä. on pieni, pieni chilin potku. Mm, ja, ei ja yhtään liikaa. Sopiva. Ja mistä me tykättiin ennen kaikkea, niin pekoni niin oli just oikeeta. Kyllä. Ja Oos. mummon kurkko ei edes huomannut. Hei, eikö se ollut hyvä? Oli. <laughs> <laughs> Onko se sitten hyvä, kun niitä ei edes huomannut? Oh. Tar... Mutta siis on, niin, kyllä. kyllä. Etikkaa ja suolaa ja sokeria. sokeria. Niin, kyllä. Kaikki ne toimii on... kunhan vaan suolaa ja sokeria. Kyllä, niin. kyllä. Se oli, se oli hyvä. Ja se löytyy täältä nyt. Kapakka Seinäjoki. Kauanko me pidetään se listoilla? Kesään ainakin. Pidetään. Elikkä jos tu sitten kun on 25 shakedownit tuossa Ideaparkilla, niin siitä me kurvataan suoraa tänne Kaukosen burgerille. Kyllä, Näin suoraan autolla Ja voidaan ottaa pikkuhiivat siihen kylkeen. Kyllä, no, Kyllä. Niin, ja sitten mennään katsomaan bändejä. Joku paikallinen bändi. Jo, Siinä olisi muuten se on äärettömän hyvä, hyvä tarina. <laughs> Ai joku paikallinen bändi. T voi kertoa. Kerto Oltiin... Vaan. Tai mähän siis olen käynyt merikoulun raumalla puolen ja me oltiin sitten päättäjä risteilyllä. Ja meitä oli parikymmentä äijää ja tai äijä, loppeja me silloin <laughs> oltiin, niin, niin siellä oli sitten tämä joku paikallinen bändi soittamassa ja oltiin ihan mehuis, että näähän vetää kovaa raitaa ja sellainen piirun verran juovuksissa oltiin kaikki ja no ei, mitä herrat tuli sieltä sitten kanssa ottamaan pientä siivoa. ja mentiin sitten haastamaan, että, niin, että, mikä teidän bändin nimi on? Tämä artisti sitten tai laula ja kehuu, että no joku paikallinen bändi. Ja minä sitten, että niin, niin mutta mikä teidän bändin nimi on? Tätä jatkuu kolme neljä kertaa mun muistin mukaan. Niin sitten se rupesi vähän suuttumaan, että no vittu. Joku paikallinen bändi on se meidän bändin nimi. Okay. No, okei, sitten tarjosin herrolle juotavat siinä ja nautittiin loppuilta. Mutta on yksi Suomen parhaista cover on, kyllä. On. Ja mulla on ihan samantyyppinen tarina. Mä olin Lapissa aikoinaan ja oli Anna Abreu ja oli Jokku ja sitten oli joku paikallinen bändi. Niin kun oli päivämäärä joku paikallinen. ja joku paikalle. Niin mä ajattelin, että no, en mä tiedä, ne ei ole vaan saanut mitään bändiä. Niin, niin että niillä on joku paikallinen bändi rauhattu sinne. Joo. Mutta sama, en mä sitten koskaan käynyt silloin muistaakseni katsomassa Jou. sitä. Mutta kans mietin, että jonkun ne ottaa jonkun Joo, paikallisen joku bändi bändi tulee Joo. vetämään. Mutta... Apreokin muuten oli silloin. A-a-a. Joo. Se oli se kava aika. Se on, se on. Ja siitä on aika. Siitä on, aika. Aika. siitä on aika. Ei viitte lähteä muistelemaan kauanko. Mutta jos mahdollisuus, niin menkää katsoa joku paikallinen bändi. Kyllä. On hyvä cover-bändi. Kyllä. Ei vaan. Ihan sellainen ammattitaitoinen kyllä. On. Mennäänkö me driftingi? Mennään riftingiin. Riftingi. Luisunkin. Kyllä, kyllä. Kausi 2022. Tähän voisi lainata erään bändin biisiä murheellisten laulujen maa, mutta ehkä se nyt ei täysin sitäkään ollut. Mutta miten meni Ville noin niin kuin omasta mielestä? No kausi halko hyvin. No juu. Sehän, sehän, alkoi ihan täydellisesti. Artukaisista lajitteluvoittoja. Kyllä. No kisassa sitten tietenkin top 8 tipahdi ja sen jälkeen mentiin Seinäjoelle ja siellä, siellä show, show-kilpailun voitto. Ja, ja No sittenhän se, sittähän se alamäki vaan siitä alkoi. Ei siis kaiken kaikkiaan silleesti hyvä kausi. Kausi oli mun mielestä, että, että oli, oli, vähän välillä pientä tekniikkamurhetta. Mutta ei mitään, mitään isompaa, mikä, mikä olisi ihan ehkä lopullisesti lopettanut sitä mua ajamista per kilpailu. Mutta kyllä se niinku kauden aloitus oli silleen haastava, kun laitettiin se vintersi sinne. Niin, kun oon ajanut kitkalukko perällä varmaan se kolme vuotta, niin se on suht rauhallinen aja puolen ja muuta. Se antaa anteeksi sitten, kun laitetaan tuollainen täys niin sanottu kemppilukko. Siihen, se niin, toimii. Sillä niin, on se, vedetty se, jo. Se, se nappa. Mäkin ekat vuodet ajoin kempillä. Ja, mutta sitten sit mä en ollut ajanut itse asiassa niinku kempiperällä kemppiperällä käytännössä semisliksi aikaan ollenkaan. Okei. Okay. Niin se tuli kyllä niinku ekoissa treeneissä. Et mikä tässä on niinku näin vaikeeta ja... Ja en mä niinku päässyt siihen autoon, Okei, meillä oli keulan säädöissäkin, oli hakemista silloin pesämällä ja sitten sitten vaan juttelin siinä Koskiniemi oli käymässä siinä Pesämällä, se kyllä toi perä vaikuttaa niin paljon, että et, et ajat vaan sitä. Et sehän on sellainen, sellainen, että kun sulla on semisliksi ja tulee kemppi, niin sitähän pitää ajaa. Niin se on niin kuin se pito, mitä siellä on, niin, niin jos vähänkin lähtee nostelemaan, niin se oikaisee se heti. Juu. Verrattuna sitten taas, kun ajetaan tällaisella jollain lukkoperällä, niin se antaa puolenvaihdossa aika paljon anteeksi. Se pystyy olemaan kaasu ylhäälläkin jonkun aikaa. Juu. Ei nyt puhuta, että kolme sekuntia, mutta, Ei, kyllä mutta se, alkaa. se antaa, antaa anteeksi kyllä paljon. Alkaa ottaa pidolle, että mä oon itse ajanut kempillä aina. Mm. Tai no voi siellä olla Esapin perää kans, mutta, <laughs> kyllä, mutta kyllä. ihan sataprosenttinen lukko. Niin, niin en sitten tiedä. Kuvittaisi kokeilla toi kitkalukko kans, mutta se on taivaan tosiaan hieman tota voimanpuutosta on ollut itsellä, niin se on aiheuttanut haastetta, että siellä pitää tosiaan olla se ruuti polkimen takana, ja se pitää olla heti. Kyllä. Muuten kyllä. pitää sitten antaa kytkinpommia, ja sitten kuluu paikat taas. Ei kestä Ei sitä. Ei kestä sitä. Ei, se, se oli se haaste siinä alkukaudesta. Kyllä siitä sitten me mentiin sitten tuttuja turvalliseen lapua radalle ajamaan, niin, niin Joo. kyllä se sitten taas oppi, että miten, miten sitä autoa ajetaan. Joo. Ja, ja sitten, sitten toki Riftikin on siitä haastava homma, että kun tässä on jotain kaavioa, kyllä. Niin, niin tietenkin, onko se nyt jossittelua tai jotain, mutta kyllä kun sä otat sieltä vastaan Koskiniemen kaksi vai kolme kertaa kaaviossa. Ai sulla oli niin? Suomen mestarin niin top 8 vaiheessa, niin sit, sit siinä vaan tipahtaa aikasi. Joo. Toki pitää itse laitella itseensä korkeammalle, niin pääsee pidemmälle. Mm. Tai sitten pitää voittaa tämä kaveri. Et jokainen meidän vedoista oli mun mielestä, ja niin kuin Spotterinkin juteltu, niin tosi hyviä niin vetoja oli me vastaan. Mutta me oli vaan ihan, ihan, ykkösmiehiä viime vuonna. Veitsen niin... tarkkaa työskentelyä. Kyllä, joo, se, se ei tehnyt virheitä. Ei. Mä yritin kovasti hyökätä, hyökätä aina sitä vastaan. Ja sitten sitten siinä tein ne virheet. Itse asiassa Koski, Koskiniemen vastaan taisin ajaa kaksi kertaa ja sitten ajoin Hastia vastaan kaksi Joo. kertaa. Et, et, et joku kysyi, että mihkä kaatu mitalliin, niin profleksi. Mä, mä, kävin mestaruus, poikien mestaruusjuhlissakin, niin, niin sanoin, että te, teihin kaatu tämä, Kyllä. tämä vuosi. Että, et kovilla odotuksilla lähettiin, tietenkin oli auto panostettu ja kaikkea ja oltiin ajoissa valmiita. Mm. Auto oli, pojat oli tehnyt hienoa duunia, auto oli valmis, auto oli säädetty parhaimmaksi, mitä se on koskaan ollut moottorillisesti. Ja, ja, ja. Mutta sitten loppu ranteet kesken. Ja sitten kyllä se niin kuin loppukausihan oli sit sellaista aika, aika tuskaa. että niin kuin juteltiin tuossa ennemminkin, niin mähän tein niin kuin aika lailla kaikkea. Mm. Me oltiin molemmat niin, niin fiksuja, että me käytiin perjantaina vetäessä vetää tuolla Power, power <tuh> Niin, <tuh> niin. povertruck oh, po niin. Show. Niin, kyllä, siellä. Ja sä kävit sitten lauantai tunnin ja mä jatkoin ajamista siellä lauantaina ja sitten sit siinä oli vielä otettu Otin perjantaina sellaisen pienen hiivan silloin <tuh> <tuh> illalla saa nopea, nopea papusen matkaan lähi siitä. Ja, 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 Se on vaarallinen matka. <tuh> oh, niin, niin kyllä se sitten sitten sieltä vielä se siirtyminen sm kilpailuun sunnuntaiksa Ahvenistolle, niin ei se niin kuin tuloksellisesti fiksua ole tällä tasolla, mutta sitten pitää miettiä, että Povertruck jo 32 000 kävijää, mm. niin pakko siellä on käydä ja olla esillä. Ehkä jos saisi nyt päättää, niin sitten sinne ne perjantai-kaljat väliin, tai siis, niin. siis se power nightin väliin. Niin. Kyllähän Et... mä sieltä toki yhdeltä jo kotiin menin nukkumaan, että. Joo. tai no... bussi. Et sehän niinku näissä on niinku me vedettiin se ensi povetrakki sitten tuninkauppa, sitten Ahvenisto. Kyllä. Kolme tapahtumaa sun pitää olla ensi yleisölle esillä niinku fyysisesti itse ja jutustella ja esittää ja sitten samalla vetää vähän näytössä jo. Toki se on se niissä tapahtumissa ainut, kun sun, sä pääset niinku itse rauhoittumaan. Mm. Et kun se ei ole sitä niin tavoitteellista ajamista, että se on oikeasti saada vaan naattia. Kyllä, ja kyllä. Niin silloin pääsee nollaamaan päätä, mutta sitten kun sitä tavaraa on yhdelle viikonlopulle liikaa, niin sitten kun tulee se kisatilanne, niin ei sun pää pääse siihen enää mukaan. Ei. Niin ja sitten, <hysi> mähän kävin vielä torstaina, joo, mähän aloitin se torstaina sen muhamma, kun Mä, me oltiin Knutun kanssa taiteiden yössä esillä. Niin joo. Me oltiin siellä kolme tuntia patsastelemassa autoa ja bussin kanssa ja siitä sitten töihin ja power ja siellä pari päivää ja sitten se SM siihen päälle, niin kyllä sitä vietti kotimatkalla, että oi herran, tässä jees, mitään on, järkeä. Pitääkö? Ei se mitään, jos ei olisi tarvinnut töissä käydä välillä. No kun tämä. Ei, mutta kun joutuu tässä käymään päivä töissäkin, mm -hmm. niin, niin, se sitten, sit se on vähän tuollaista juoksemista. Joo. Et, et sitten tietenkin mulla oli vielä se, että järjestettiin se Graffittilandialla Vaasassa näyttely. Jou. Siinä mulla oli niinku päävastuu sinänsä hoitaa. Ja sitten West Coast Motor Show syksyllä, niin, niin, siinä oli tuninkin vastuu ja juontovastuu ja kaikki vastuut. Niin, niin. Se on sitten, <sum> sitten aika moista, että niitä pyöritä tuossa samalla koko ajan. Kyllä. Että. Joo, kyllä se raja tulee vastaan, että sitä ei monikaan ymmärrä ja niin kuin saa sitä kuvaa, että mitä kaikkea sitä joutuu tekemään. että Jos nyt ajattelee, että no okei, okay, että viet romut härmään, oot siellä, käy sutis, juttelet mukavia, mm. sit lähet kisaan, No eihän siinä mitään. Mutta se, että mitä sä joudut tekemään ennen kuin sä oot siellä härmässä, kaikki kaluston huollot, miten kuljetaan, monelta kuljetaan. Ihan niin kuin kaikki käytännön järjestelyt, niin siis se syö vaan niin järkyttävästi. Mietit, missäs kohtaa kautta se oli? Tultiiko me jostain ennen sitä? Se oli. Se oli elokuuta. Eikö se elokuu? Elokuun puoliväli. Ei. Mistä me tultiin? En tiedä, missä ollaan edellisen. Mä oon ollut ainakin Latviassa ajamassa. Latvian jälkeen ajettiin jossain kilpaa. Ei ei. En mä tiedä, se mulla on meni niin, jotenkin se niin sumus niin, kesä kaukana. tossa, kun tuli vähän ähistyä se, keväällä. Se, niin. joo. Ralleissa olin edellisen viikonloppu. Vähän saunomassa. Vähän saunottiin Jou. siinä. Saunottiin ja katteltiin rallia. Ja, Kyllä. Ja, ja joo, joo, niin olikin lomaloppu siihen. Ei siinä ollutkaan mitään. Oh. mitään mutta sitä edellisenä oltiin Latviassa, että ja sitä ennen me oltiin jossa. Sanotaan näin, että 20, oltaisiko me verrankaan menty pääsiäisestä se 20 viikon loppua. Muistaakseni että mä laskin, että 25 viikon loppua oli, oli sinne lokakuun loppuun. Joo. Ja 20 viikon loppuun me oltiin menossa. Nyt, nyt, on, nyt, nyt otetaan vähän pois itse asiassa. Totta kai jos jollakin on rahaa, niin, ja kyllä meidät kutsua saa mille vaan ja lähetään, mutta kyllä joo, noin Vaasan näyttelyt jää kuitenkin pois, joo. pois nyt kalentereista, niitä ei, ei järjestetä edes, <coughs> niin, niin, ne nyt antaa sitten, antaa sitten vähän, vähän aikaa, mutta, mutta, jos jotain tuosta kaudesta oppi, niin, niin vähän, vähän rennommin, rennommi rakentaa se kalenteri Niin, se, että tuossa tuli kans huomattua, että kun aina se on sitten jostakin pois, että jos mennään tuhatta ja sataa, niin nyt kans otettiin se linja, että se on yksi eventti per viikonloppu. Mm, niin joo. Että jostakin ruvetaan karsimaan, koska se oli niin hulapaloota, että <tosilta> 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 ei, ei paremmasta väliä, niin, niin, niin. kyllä se aikatauluttaminen ja se järkevöittäminen, että tottahan se nyt pitää ensin tätä pers edellä puuhu ja todetaan, niin. kuinka lujaa se karna sinne hiertää ja sitten vasta niin lähtee oma kohtaisen kokemuksen kautta luomaan sitä omaa tekemistä. Oi, oh, ja tietenkin siinä on se että paikka tekee sitä mitä rakastaa. Se ei niin se silti voi tehdä jaksa. Vitusti liikaa. On, <laughs> kyllä niin kun, se, se on, on vain se on vaan niin fakta et, et, mutta, mutta joo, S jos menee niin kuin SM-sarjassa, on niin mä seiska. Niin, niin ei se nyt tietenkään huono mutta ei se nyt ollut se, mitä lähdettiin hakemaankaan niin. Niin kuin lähellekään. Että, et, kyllä se mitalli on aina, kun lähdetään ajamaan. Mutta mut, tota, kun joillain on tavoite olla top 10, niin, niin ei, mä voisin sellaista tavoitetta enää ei. nykypäivänä itselleni laittaa, että et olisi top 10, vaan Käytännössä joka päivä pitää ajaa top 4 ja... Ja, ja, se ei nyt onnistunut kertaakaan. Niin. Mutta, mutta... Että ehkä siihen saattoi vaikuttaa tuo pää kolmantena jalkana meneminen, että jäi sitten se niin kuin itse kilvan ajaminen. Kyllähän se oli, se oli just se, että, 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 sitten samaan aikaan me brändättiin toi niin panda-homma Pertun kanssa ja tiimin kanssa. Niin, niin se vei tosi, se niin kuin stressannutti sen kevään jo mm. ennen näyttelyitä, sitten päästiin ajamaan, sitten tuli nuo ongelmat, ongel tai niin kuin, siis saa jo taidolliset ongelmat auton kanssa, ja sitten sit siinä tapahtui samaan aikaan se onnellisuus, että, että driftingin kiinnostus on noussut vuodessa ihan Kyllä. todella paljon, ja samaan aikaan brändätään toi Panda, jolloin meidän niin fanituotemyynti ampas todella isoon nousuun ja sit sä joudut huolehtimaan viikolla, että sulla on koko ajan myydä, kun myydään Paitaa myydään loppuun ja lippistä myydään loppuun, että koko ajan tulee lisää. Niin, niin se, se niin kuin onnellisesta tilanteesta sitten tuli ongelma. Niin, se on, se on se, että aina se jollakin tavalla sitten lähtee työllistämään ja ottaa enemmän sitä aikaa. Kyllä, kyllä. Että olisihan se maailmasta ihanin tilanne, kun saataisiin pistää työrukkaset naulaan ja tehdä tätä. Niin, kyllä, kyllä. Mutta... Mitä kyllä se, se sitten taas vaatisi. Niin... niin, kyllähän se vaatisi mennä ympäri ja tietenkin. Kyllähän tämäkin alkaisi maistua silloin niin, yöltä. Niin, se, että kun tämä jo tavallaan vähän on se niin kyllä, työ. Kyllä. Niin, niin, niin. Ja sekin me, meidän pitäisi muistaa, että kun tämä on rakas harrastus, vaikka olisi hirveän kiva, kun tästä saisi sen leivänkin pöytään, mutta tämän pitää olla aina kivaa. Kyllä, sepä, sepä. Sehän niin, siinä onkin se. Se suurin ongelma. Tästä pitäisi saada paljon enemmän rahaa. Pitäisi. Vielä vähän isommalla nämä logot näihin paitoihin, niin ehkä sitten. Tuo sun kauppa on joo, kyllä se on aika iso. On. Se voisi olla jotenkin venyttää, että saataisiin vähän alemmaksi. Kyllä mä luulen, että se on Se on kyllä hyvin keksitty. Mutta siitä kuitenkin heti tulee selville, että se on tunnin kauppa. Mä olisin joskus varmaan niiltä kyllä pyytänyt sponsorointia, mutta kun mä ajan Nissanilla, niin niillä ei ole Nissanin Joo. <köhön> <köhön> Mulla oli vähän samanlaista ongelmaa silloin Supran kanssa. Niin joo, joo siihen ei no. ole mitään. Ehkä veri silti vetää vähän Japaniin, mutta... <köhön> <köhön> kyllä, kyllä. Mulla oli joku hirveän visainen kysymys, mutta kun kovaa höpöttämään, niin mä on no, se jo. No, ei, kyllä se sieltä löytyy, no. löytyy vielä. Mitä siitä viime kaudesta vielä? vielä sanois. Jotakin sulla on hampaan kun sä oot kirjoittanut tuohon näin, näinkin ronskisti kuin paskin hetki. Aha, niin joo, tämä itse kirjoittama kysymykset sulle, jotka sä saat kyllä kyllä. En mä tiedä, siis se on, toihan on aika monessakin mun haastattelussa, että varmaan toi paskin hetki, mutta siihen ei ollut sen suurempaa. Mutta kyllä se niin suuri pettymys oli se Latvia ehdottomasti. Hmm. Että et se, se kaaviosta tipahtaminen siellä, jos, jos sama aikaan niin Kauden, kauden paras hetki oli Ruotsissa. Niin. helposti pääseminen ka Kaaviossa tuolla Teemekissä. Niin, niin sitten taas Latviassa niin se että et ei pystynyt ajamaan sillä tasolla kuin itse ajaa ja a aina a aina on kiva jossitella tietenkin niin ilman ilma yhtä yhtä ajovirhettä siihen muurille tultaessa, niin se olisi saatu varmaan ajaa lauantainakin siellä, että sen verran hyvin se alku meni, mutta mutta tämä on siitä paskalaji, että tässä pitää ajaa se koko rata, niin, ja se auta, niin. että saat toisella vedellä alun ja toisella lopun, niin, Juu. niin, niin ei se, se auta, mutta se oli joo, se oli niinku tosi iso pettymys pettymys niinku kyllä ajollisesti, et se oli mahtava reissu ja mahtava, että saatiin mahdollisuus ajaa siellä mutta sitten, sitten, taas se, että ei pysty ajaa sillä tasolla, mitä pitäisi pystyä ajamaan. Et jos, jos, Ruotsissa taas sitten ajettiin omalla tasolla mm. ja, ja niinku siitä, siitä niinku parannettiinkin ja, ja, ehkä Ruotsin parhaat vedot oli itse asiassa jopa vasta silloin sitten lauantaina. Mm. Ja lauantaina ennen tietenkin kaavio, että niin treeneissä ainakin akun kanssa, kun juteltiin, niin ne oli niin kauden parhaita vetoja, mitä pystyi edellä vetämään. Eihän mä kenenkään niiden perässä sillä Westlakella pysyy. Eihän niin se on puhetta, kun ne vetää neljää sataa Suora siellä. kiihdytys, niin eihän mä päässyt kenenkään kyytiin. Niin mutta, tota, mut se justiinsa, että edellä tuli, tuli varmasti siellä, ei siellä kehitty tosi paljon se on. ajajana. mutta toki siellä ajettiin, Et jos mä... Ajoin top 3 kakkoseen siellä ja 30 pyörää, niin siellä sai kyllä ajaa. Että, et toki mä olin ajamassa. Nyt mä muistan sen kysymyksen. <tuh> minkä verran Ville Kaukonen treenasi viime vuonna? <tuh> äh, mehän käytiin ennen kautta ajamassa Päivä Pesämäellä ja sitten ajettiin Päivä siellä, siellä, siellä... Lapualla. Lapualla. Sitten ennen demekkiä ajettiin ennen sitä mikä se oli se Latvian d Ennen Latvian d ajettiin myöskin yksi päivä pesämällä 16 pyörää. Ja sittenhän sunnuntais, ei ku perjantaina Botnia ringillä treenattiin ennen kisoja. Niin, niin että oot ihan kuitenkin ehtinyt <kliin> käydä reenaamassa. Että... Kyllä kyl me yritettiin ainakin, joo. Et siinä... aina, aina, kun oli chanssi ja sai Juu. treenata. Niin... Että se niinku... Monta sm kisaa oli? Kuusi. Kuusi SM. Kuusi. Joo, ja sitten teemekin päälle, niin se on kahdeksan kisaa. Kyllä, niin kyllä. On se silti niin vähän. Niin, et kyllä. Se on, voi monelle kuulostaa, että 16 rengasta, mutta kun se on pari tuntia, kun ne on mennyt. Joo. Eikä te edes kipeet. Ei, ei. Ja siihenkin me vähän säädettiin alusta ja vaihdettiin tolppia. Ja, niin, niin. Ja, ja, sitten mentiin ajamaan, ajamaan ja mitä se ei ainakaan hyödyttänyt, vai no, olisiko mennyt huonommin, <coughs> niin, mutta se mutta, mutta on se, se on Latvian rata aika huima, huima se entry. Että on, sitä en on teetä. simulaattorissa tullut nyt vähän näppäiltyä, Ihan, voidaan sitten keskustella siitä Kyllä. seuraavassa jaksossa, Kella, mutta on se hurja. Se on hurja, sitä ei, niinku, ei huomaa tosiaan. Ei sitä kameraskään, ei, eikä sitä ei, niinku, eikä simulaattorissakaan, ei hoksaa sitä muuta kuin sä katsot sen nopeusmittarin, paljon, kun mm. sulla on taulus, ja sitten pitää nykästä pelit pinoa, Joo, niin... se oli, siihen sai niinku, aina koko ajan, niinku, aku no, 20 lisää, 20 lisää, ja sitten niinku lisättiin sitä entryä, niin aivan tajuttomia määriä niinku, sitä vauhtia sinne. 1,5 sataa, ja si sitten sit pelit soimaan, niin, ja, ja rata sä tuut... jatkuu kiihdytä täyskiihdytyksellä neloselle Juu. ja painat siitä pelin poikittain. Niin siinä niin kuin itsellä sanoi jo pääkin välillä, meni niin kuin jarrulle meni vaikka niin kuin älä, mee, älä mee. Sä mietit viivalla älä mutta tulee jostain, että et sä voi ajaa nelosella kohti betonia täysiä. Niin. Et, sä et niin voi tehdä Ei. niin. Et, et, se, niin kuin, se, se oli niin kuin niitä hetkiä, kun oikein pelotti. Joo. Et kyllähän siellä Ruotsissa tultiin vielä lujempaa mm. siihen entry, mutta se oli loiva vasuri, iso, pitkä, missä oli hiekka Joo. ja ajolinjaa ajatettiin keskellä rata. Mutta sitten sä tuut tuolla Latviassa, niin sulla on siellä noin 10 metriä betonia ja ulkoklipping-alue. Niin, <laughs> niinku, jos joku niinku miettii, että et, et, et siellä moni tekee virheitä. Siellä, se on niin kuin mun mielestä jännä, että siellä tekee vieläkin virheitä niin kuin Baltian kuskit. Juu, et, et, me, mä pääsin vetämään, eka veto oli ahtopaineongelma sitten sitä korjailtiin ja, ja jotain pientä, niin mä taisin saada kuusi veto ennen lajitteluita. Eli mä ajon kahdeksan vetoa siellä. Niin sitten niin pystyy kuitenkin ajaa tolle tasolle siellä. Mm ilman simulaattoreita, ilman mitään. Mutta sitten siellä ajaa niinku Baltian kuskit ajanut siellä neljä vuotta. Niin. Eikä... Ja ne tekee Entryssä virheitä vieläkin. Että, mm. et jos mulle sanotaan, että Botnia-ringillä aja se vasuri siitä niinku oikein päin, joo. niin en mä tee siihen niinku virhettä enää. Mä, mä oon niin monta vuotta ajanut sitä. Se. se, on niinku jännä, että siihen pystyy jengi tekemään niin paljon virheitä. Mm. Et, et, mutta joo, en mä tiedä, se oli, se oli kiva käydä siellä ja ja, ja, se oli niin kuin paskin. Jos se Ruotsi oli paras muisto, <muisto, <muisto niin, niin sitten taas Latvia oli sitten tosi Joo. synkkä. Kyllähän si se veto, mitä itse katsoin suoraan livenä, niin kyllä siinä itsellä pääsi kirjaimellisesti kirosanoja, mm. kun se jäi vaan tappiluisuun se vehje. Niin, kyllä. Että se ei kyllä. taittunut enää. Niin, niin. Ei, ei että siinähän, niinku, mm. siinähän oli siihen muurille. Ensi vuonna paremmin. En mä lähde sinne tänä vuonna. Suomen... Aiku niin, tänä vuonna? Tänä vuonna Suome... no ensi vuonna joo. Joo, ensi Ensis vuonna. Ensi vuonna. Niin, kyllä. Joo. Et, et, ei se, se oli ihan oma ajovirhe. Moni kysyy, että mikä siinä oli, että et se niinku, ei voi pyörätä. Sehän pyörähtää niinku, hmm. käsittämättömällä vauhdilla. Niinku... Mutta se tulee väärässä kohtaa. Puolen vaihto tuli siihen pomppuun. Siinä on se pomppu. Niin Sama aikaa kun perä on alhaalla, ja siitä sitten lähdet puolta vaihtamaan, kun perä nousee sieltä montusta ja saat vaihtaa puolta, niin kyllähän se lähtee. Se lähtee. Mutta kyllä siihen oli sit seuraava veto, oli ihan kiva lähtemä siinä. Siinä tota, muistaakseni jotain bussissa luukuttelin portin bussiin ja, ja, ja naureskelin, että kyllä mä pystyn siihen niin vetämään mm. vielä hyvän vedon, mutta sitten sit se jotenkin, ei se, ei se sitten enää osunut. Sitten se eka, eka, ekas kurvis meni sitten polkimet sekaisin. Joo, tuli <laughs> sitten hiukan se ramppikuume. Siinä tuli joku, joku sellainen, että tietenkin viivalla odotutettiin kauan, mutta käskettiin siihen ja oltiin jo antaa lupaa, mutta, mutta en, mä, en, mä, kokenut sitä mitenkään jännittävänä tilanteena. Ja, ja, ja moni on kysynyt, että niinku, johtuuko päästä, ettei siellä onnistunut. No, ehkä voi olla, mm. mutta, mutta, ei mulla ollut, mulla ei viivalla ollut sellaista niinku pelkotilaa ja jännitystä. Mulla oli, mulla oli suht hyvä itseluottamus. Ei tietenkään sellaista itseluottamusta kuin Suomessa, että Suomessa kun lähtee vetää mitä vaan veto, niin mm. tietää, että kyllä mä nyt kaavio pystyn ajamaan, koska se. vaan. 17 kuskin niin aika helppo. No joo, joo. <laughs> Varmaa top 3 se, se on varma top 3-2. Mutta tuo, tuolla sitten, kun sä lähdet ajamaan sitä, sitä vetoa, niin kuin Ruotsissakin, joo. niin, niin siihen on pakko ladata ihan kaikki taito, mitä on, on, on olemassa. Että... Ja kyllä siis vaikkei niinku puhuta siitä, että alkaisi niinku varsinaisesti jännittää tai pääkoppa tiltaamaan tai mitään muutakaan, mutta kun se lähtötilanne, että sulla on oikeasti, voi puhua, että maailman parhaat on samalla leikki- tai hiekkalaatikolla. laatikolla. Mm, kyllä, kyllä. Niin kyllähän siinä... Väkisin tulee niinku mieleen se, että nyt mun pitää niinku oikeasti saada se onnistumaan mm -hmm. niin hyvin kuin vain suikin mahdollista. Niin, se joudut pusertamaan, pusertamaan sen niin kuin 20 prosenttia siitä taidosta vielä lisää se. verrattuna mitä Suomessa pitää, että sä pääset edes kaavioon siellä. Et, et ei, ei, Suomessa ei montaa miestä ole, ketä, ketä varmoja siellä on kaavio niin kuin pystyisi ajamaan Joo. siellä. Et kyllä ne no oikeeta, siellä nyt... Ne on tai, siellä. Ja, Niin, ne on siellä. Et, et eikä nekään nyt sitten... No, teknisiä murheita oli jollakin, mm. mutta mutta ei kyllä siellä. Ja se on, se on tosi tiukkaa, kun sä ajat sinne jonnekin siellä 23. Niin sit siinä voi olla kaksi pistettä siellä kolme Niin onkin, niin siis se oli että, niinku tosi ryppäittäin. on, ryppäittäin. Niin, niin, Vähän niinku yhden... seinä, on SM-kisa. Niin, niin joo, siellä oli kans. <laughs> joo, sä ajat 20 senttiä väärä ja yhelle yhdelle mm. klipille. Niin siitä voidaan ottaa sulta kolme pistettä ja saat ulkona. <laughs> se, niin, se on niin raaka oh. peli. Se on raaka peli. Ja. No, Demekin pisteytyksestä voidaan keskustella koko ilta, mutta... <laughs> kyllä, kyllä. <laughs> se on hieman omalaatuinen. Se on. Ja se tuntuu, on. että niillä räpäyttää silmiä vähän pitempään. Eh, mitä... Ehkä jo itsekin kuskeen kohdalla varsinkin mutta tämä ei ole kenenkään virallinen kanta. Ei, tämä oli vain jonku, joku, epävirallinen mielipide. Ärällä puhu. Kyllä, kyllä. Joo, no se oli kausi 22. Se oli kausi 22. Se nyt... jäi, jäi mieleen todella kiireisenä. Kyllä. Ja nyt... Siinä kun olisi vielä vähän moottorremonttia tehty, sitä Vai ei tarvitse siihen, siihen, pikku pikkuruuhkaan. Korinoikasukissa ei siirrettyä talvelle. Joo, sehän oli kyllä just sellainen, nyt kun se katsottiin se kori, niin, niin sehän on aivan selvä se apurunko, runkoaisa on aivan selvä. et, et en mä yhtään ihmettele, että se oli todella huono ajaa siellä öö, bodnier Että kun nyt kun mä näin sen oikeasti, kuinka päin helvettiä se vasen puoli on siinä autossa ja etukelkkakin oli siirtynyt sentillä sivuun, niin kuin koko kelkka. Käytännössä... Totta kai pyöräkulmathan me säädettiin, mm. mutta, mutta ei se siihen vaikuta, että mitä, mitä se pyörä tekee sitten silloin, kun sitä ajetaan poikittain. Niin, ja Et jos se on kyllä. käytännössä solomus koko auto, niin, niin, niin sehän menee muutenkin kuin ajokoira. Kyllä, kyllä. normaali henkilöauto ei tarvitse paljon olla pyörän kulmat tai pökätä johonkin, niin se jo kulkee mitenkä sattuu. Joo, ja sitten me todetaan se, että pultit on kireellä, ladataan toista sataa tuohon kurviin niin. ja vedetään pelit vino. Mäkin olen joskus saanut tuolla motoparkissa siihen ylämäkeen sellaisella hammastangolla, missä muuttu pyörän koko ajan. Se hammastanko oli sisältä niin rikki, että se niinku eli itsestään okay. jotenkin. Parikolla Et katsottiin, että kaikki varret on suorat, sitten se oli näin. Sitten no sanotaan, niin, toinen pyörä harittaa ja, tai auraa ja sitten toiseen suuntaan se muuttu koko ajan. Niin, niin, sellaisella siihen nelonen kaapissa siihen sokko ylämäkeen. <laughs> Onneksi mä en tiennyt, että se on se hammastanko noin selvä, mä, mä ajattelin, että jotain siellä on taipunut tai jotain, Jou. niin, niin kyllä se oli kyllä sellainen. Herra, jestas, kun olisin tiennyt, niin en olisi välttämättä uskaltanut työtää siihen. Että, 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 että sehän, sehän söi niinku parissa vedossa yhden pyörä. Okay. Se, kun mä lähdin tulemaan sinne alamäkeen esimerkiksi, niin se oli niinku, mitä, tuossa on 45 astetta mm. aurassa. Te sillä pysty edes ajamaan. No, ei, pysty. sitä mä ihmettelinkin, kun mä pysynyt, ajoinkohan mä silloin varmaan Falkkiin vastaajan finaalissa. Joo. Mä ajattelin, miksi mä pääset sinne alamäkeen niin kyyti ollenkaan. Mm. Niin, no ei, varmaan ihmekään ole, kun toinen pyörä laittaa koko ajan vastaan. Että. Lukitte. Joo, joo. Et, et, se on vähän, vähän noitten Mutta no, joo, jo. se, se, tosiaan se, se keula, sitä ei sitten oikastu, koska ei meillä ollut SM-sarjassa mitään enää voitettavaa. Mm. Niin sitten me käytiin vähän, vähän tota West Coast Motor Showta ennen Jurvaa, ja hötsissä käytiin. Ja, ja naatiskeltiin ja Naatiskeltiin Ja sitten tehtiin yksi, yksi viikonloppu tehtiin sitten West Coastin niin kuin karttoja ja ilmoittautumisia. Että, et, et varmaan Fiksun palisseinaan kol kolarin jälkeen ollut se oikasta, mutta toki nyt kun tietää sen laajuuden, niin niin, niin olisi mennyt se, loppukausi. Kyllä se aikamoinen olisi ollut se oikaisu, Juu. että se on sen verran, sen verran selvä se ke keula, että se appiukolla on kyllä siinä pariksi viikon lopuksi hommaa, että, että, se keksii, miten se saadaan suoraan. Ja niin, no kun sulla nä... on se ongelma, että kun ei voi vaan mennä tuonne ison kyrän pellolle ja leikata <coughs> sieltä sopivaa palasta ja Joo, joo, ei, ei ole, takaisin Se on itse asiassa kerran vaihdettu se runkoaisa. Niin, niin. silloin kun mä ostin ton korin, niin sehän raken... Puumalahan vaihto se. Et toki sehän ei ole koskaan ollut sen jälkeen edes koripenkissä. Niin, nyt niin. se menee niinku ihan viralliseen. Et kiitos vaan autopeltikorjaamo Leskiselle. Että... Aivan oikein. Et nyt, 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 tuli ekaa kertaa apiukosta hyötyä. <laughs> Ei vai, ei, vai, <laughs> ei vaiska, ei, mutta tosiaan appiukolla on kolarikorjaamu ja kaikki, kaikki, vehkeet. Niin, niin Kyllä se helpottaa. Muistaakseni, niin sehän silloin sanokin jo seinäyön tänne vaan heti viikolla. Joo. Että et, hän noikasee semmoisen. Sitten se, se, oli jo menossa sinne, niin kuin ehkä tunnin katteli pistetilanteisiin siinä ja tuumasi, että tällä nyt sen verran voi sutia, että mm. et, et, saa yleisö viihdettä. Eihän se ongelma ollut missään lapualla ja kun sä menet kurvi, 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 mm. kurvi, niin, niin, se on aika, mutta on pitkä botniaringi, kun sun pitäisi ajaa käytännössä renkaat yhdessä asennossa, niin, niin, sellaistahan se ei, niin kun, sä ohjaat sitä koko ajan ja sä tiedät, kuinka se viimeisen kurvi, sehän pitäisi ajaa näin. Jep. Ratti yhdessä asennossa. Ja mäkin oon ajanut sen viisi vuotta ratti no. Nyt mä joudun ohjaamaan sitä koko ajan. E. joku tässä on ehkä. Joo, se, on, se, on, se mutka, missä säädetään kulmaa pelkästään kaasulla ja sitä lisätään loppuun asti niin paljon kuin vaan löylyä löytyy. Just näin, just näin. Sehän siinä on. Mutta nyt se oikeastaan, joo. Nyt se oikeastaan. Vähän sen lisäksi kuitua uusitaan, moottoria huolletaan. Joo, joo, moottorin mä vein just äsken Samulille. Se avattiin. Siellä ei käytännössä ole mitään Männä renkaat vaihdetaan, laakerit vaihdetaan ja laakerikki oli sellaiset, että vuoden menis vielä, männä renkaat varmaan. Siellä on jotain pientä paskaa mennyt, ei tiedetä mistä, onko jossain eli tai jossain joku hippu päässyt tai jotain. Joo. Se on siinä pieniä, pieniä, mutta tosiaan Samuli sanoi, että vuoden voisi vielä ajaa olisi voinut ajaa, mutta meidän ajomäärillä niin se otetaan sitten aina kerran vuoteen auki. Joo. Auki se moottori. Niin laitetaan tosiaan uudet männärenkaat, uudet laakerit. Katsotaan vähän noita pultteja, mitä uusitaan sinne. Ja, ja, muuten, muuten hoonataan pytyt ja se kasaa. On se huomattavasti niin edullis... ja pinna, pinnat plaanataan joo, kannesta, kannesta pinta. Pinta, että se menee kokkola moottorihon. Joo, että onhan se versus, että tehdään moottori käytännössä aasta alusta, niin kyllä se maksaa sen joku sen sen kautta tonnin, että se tehdään kunnon huolto joka talvi. Kyllä, kyllä. Joo, koska se on... Itse tämän kilohinta on vähän kasvanut tuossa. Se on joo, Samulin katos juteltiin, että, että, et halvimmillaan niitä vaparimoottoreita hmm. saa varmaan siihen kahteen puolen tonnin nyt. Että, kun niitä sai alle tonnin. Ja kiven alla. Niin, ja kiven alla alkaa olemaan, että kun niitä sai välillä alle tonnillakin. Niin, niin ja sitten tietenkin justiin justi tuossa Samuli sitä laskeskeli, että paljonko niin kuin mun, mun, moottori, jos ei lasketa niin, niin turboja tai mitään, mm. niin se on 15 tonnin moottori. Et. Et niin kuin, se, on, se on yhden viikon työ plus kaikki osat, mm. mitä siellä on, on tehty. Supertekin jousilla Joo. erit ja kaikki, kaikki niin, niin, ei sellaista tee sitten mieli, mieli rikko keväällä. Ei. Et, et mieluummin, mieluummin, laittaa se tonnin nyt huoltoon ja mm. sitten säästää neljä tonnia. Niin, <laughs> että onhan se Amerikan Jussilla taisi justi olla kaksi itse GT 5,5 tonnia. Joo, joo, Että siitä lähdetään rakentamaan ja meillä on sitten M52, B28 tuplavanos ja niitä saa alle tonniin. Niin, kyllä. Eli niissä on nyt se tilanne, mikä oli Vapari 2 itse tässä neljä, viisi vuotta sitten. Äh, joo, silloin joo, mä kyllä. itse ostanut joo. yhden. Joo, silloin ne oli. että että mäkin oon ostanut nyt valmiiksi jotain. Mulla on olemassa yksi, yksi kansi ja, ja, ja sitten on yksi lohko. Ja, sitten on jotain viidemmännän sarjoja jostain syystä löytyy. Kah, kummaa. On siellä yksi kuudemmännän sarja, mikä tipahti venttiille, niin se on täytehitsattu. Mulla käytännössä on siellä valmiudet niinku yhteen Joo. Mulla itse vähän niin kuin, mulla taitaa olla yhteen kellariin niin suoraosat Samulin nurkissa. Että sitten Joo. jos tulee hätä, niin, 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 pystytään kasaamaan yksi sellainen. Kyllähän se Etenkin, kun se on kasassa, se varamoottori, niin eihän se sitten hajoa sieltä ei, käytöstä. Ei, ei. silloin ne kestää, että mitä enemmän on varalla kaikkea. Niin. Niin. Sen Sepä. takia linja-auto ja toinen auto sinne osin. Koko... <laughs> kyllä, kyllä. Niin silloin ne ei mene. Rikki. Ei varmastikaan mene. Ei, no ei. Toki, paitsi vetarit. Joo, siihen. Mutta jos höpöttää, että mitä siihen vaihdetaan, niin tosiaan ne kuidut, kaikki paitsi ovet pitää vaihtaa. Et ne molemmat molemmat seinäosumat Ruotsissa ja seinäillä ne oli niin isoja. Joudutaan vaihtaa kaikki paitsi ovet. Toinen oviki olisi kyllä sellainen, että se pitäisi vaihtaa, kun se jo mua päin ekoistreeneissä, ei kun tokistreeneissä. Niin, niin, mutta mä itse stumppasin eteen Lapualla alamutkassa. Niin, niin, tota, se pitäisi, mutta se se on vaan paljon nopeampi, että kuidutetaan sitä itse vähän sitä pintaa. Joo. Et kun sitten salat leikkaamaan se aihio ja tekemään, niin ne, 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 ovet vaan parsitaan kasaan. Ja. Sitten uusi etukelkka Weissfabin siirtosarjalla on jo rakennettu ja se on nyt siellä autossa kiinni. Joo. Mut se on se... Ne runkoisethan on niin vinot, että siis kiinnihän se toinen puoli ei ole, koska se ei mene reikiin lähellekään. <coughs> niin se on liinalla se toinen pää laitettu vaan niin, että mä pystyn sitä rullaamaan sit trailerille ja penkkiin. Että. On siellä appiukolla vähän vääntänyt. <laughs> on, on, Kyllä se saa siellä pari viikon sitä, sitä taikiloida. Mutta sitten ei joku auto on oikastu, niin reikkä kiinni asentoi sitten vaan joo, turvavyön kiinnityksiä viedä vähän taaksepäin ja tuollaista pientä joo. ja se ra legendaarinen rattiputki. Niin, ei, ei, edes näissä ei, jaksa höpötellä ei. siitä, niin niin, niin, se viedään, viedään sit, tai muutetaan, Joo. muutetaan se. Mutta siis tosi vähällä mennään. Joo. Niin kaikki muut pysyy samana. Laatikkokaan sanana. ei käy huollossa, koska sehän kävi meillä huollossa jo elokuussa. Joo. Ja sen jälkeen on neljä päivää ajettu. No niin, sen on mikki. Ei sen tarvi mennä. Huolletaan sitten kauden aikana. Kyllä. Mä tykkään niitä survoja. Riku aina kysyy, että sä teet tälleen, että sulla on aina nämä kytkypalat. Mutta mä en tiedä, sitten, me kierrätetään korkealle ja mm. mun vaihdot on tosi korkealla. Sitä se sanoit että se siinä varmaan on, että siellä on pyöriminen, on niin lujaa. Siitä, Vähän samaa hommaa itselläkin, että kyllä se kuluu, mutta onneksi kiermotive on Suomessa ja osia saa nopeasti kyllä. ja etenkin ja huoltot, huolto pelaa. Joo, huolto ei ja palvelu ruukata. pelaa, ei Ei, huolto ja palvelu pelaa kyllä ehdottomasti. Loota rikulle ja... Sen saa kyllä käsittämättömän nopeasti. Kyllä, takas. kyllä. Se, se siinä on just hyvä, kun käyttää suomalaista laatikkoa kyllä. ja palvelu pelaa, pelaa hyvin. Että. Et mm. Ei tarvi kahta viikkoa odottaa, että jos se, on, jos se menee rikki, niin sitten se tarvii. Olihan meillä sellainen tilanne, sehän meni mulla Ruotsissa. Ah. Ruotsissa rikki, niin mehän purettiin se ja se lähti lauantai Keskikorven kyydissä yli Vieskaa. Joo siitä se lähti huoltoon ja seuraavana viikonloppuna etti Kalajoilla. Niin se mm -hmm. tuli sitten meille, niin se oli vielä mietitty, että laitetaan se kalajoillakin. kiinni. sehän kerkesi tulla keskiviikkona joku, joku, kyyti, lähti hakemaan sen ja se oli meillä sitten jo perjantai-aamuna laitettiin sitten, pojat oli tallilla ja kiinni ja päästi treenaamaan huikean isolla. Helppo ja kiva. Mutta on siinä muuten, jos miettii, että, että noita niinku ihmeellisyyksiä, niin pitää vielä mainita viime kaudesta se, että, että Ruotsissa etsii samalla välityksellä kuin Kalajoella niin, niin. Edellisenä viikonloppuna Ruotsissa nelosella rajotin pohjassa eka kurvi. Ja sitten mä menin seuraavana viikonloppuna Kalajoelle ajamaan. Niin mä kerkesin just vaihtaa se kakkosen siihen etriin. <laughs> <laughs> niin niin sanotaan, ei enää muuten pelottanut se, se etri oli Kalajalla. hidas. Kalajoki oli hidas. Pari metriä leveyttä lisää, niin, niin se on hyvä Joo, tekninen raata. Joo, ei. Mutta Mut ei sitäkään sen enempää. Sekin on ruodittu kyllä on. niin monta kertaa tuolla somessa. Mitä kuule meinaat nyt ajaa sitten, kun et kerran DMEKin En mä lähde DMEKiin ajamaan. Moni koko ajan kysyy, mä en oikein tiedä, miksi kaikki kysy, koska mä Aa, ah, se on todella. No mä oon sanonut, että kyllä mä sen rahan saisin väkisin nee. väännettyä, Juu. josta ei se ongelma. Mutta sitten se, että et, et ne, ne ajat, kun sinne pitää lähteä ja koko tiimin pyörittäminen ja ja kaikki tämä. Ja sitten vielä se, että ei mun taito ole sillä tasolla, että mä haluaisin ajaa siellä koko kautta. Että Kyllä, nyt pitää Suomessa en ekana nousta takaisin SM3 ja sitten voidaan lähteä ajamaan. Että... Mä oon joskus sanonut, että en mä koskaan aja sitä d kokonaan. Mutta kyllä, nyt mä aloin miettimään uudestaan, että kyllä mä ehkä joskus vielä, Sitten kun mä taitan 40, niin. Sitten... 40V Niin, sitten ajetaan. Mutta sinnehän nyt on. Mä täytän 36, Teisi ei sinne niin. enää hirveästi. No onhan sinne. No on tässä. Ker Kerkeet harjoittele. Kerkeet neljä vuotta harjoittele. K Täs hyvää kabakka vettä. Et ottanut jäillä. Ne on sulanut jo. Ai niin jo, saatit silloin kun me aloitettiin. <laughs> joo, mutta kun tässä on nyt pian pari tuntia löytyy. Joo, ei se mitään. Syötiin, mit syötiinkin, syötiinkin, syötiinkin ha välissä. harvemmin kaukonen kästi jakson Aikana on ollut ruokapaussi. Nyt on. <laughs> Nyt oli. Ja oli hyvä. Oli hyvä, oli hyvä. Teki voitte pitää ruokapaussi. <laughs> ja katsoa ja kuunnella samalla toki. Niin, tai tehdä kyllä, töitä. Kyllä. Öö, mitä ajetaan? Joo. Elikkä niin. ajetaan fds SM, elikkä Finnish Drift Series, FPD-järjestämä kilpailusarja. Ajetaan se, ajetaan SM ja tottakai totta kai sinne haetaan villi sinne no, Suomi Suomen osakilpailuun. Ja varmaan joku tämän nyt sitten taas ottaa ylimielisyytenä, mutta kyllä mä nyt luotan sen verran, että se saadaan. Ajetaan, ajetaan, siellä, mutta jos ei ajeta siellä, niin mennään nyt sitten ainakin Jeesaamaan tapahtuman järjestämisessä niin iso mm. tapahtuma, niin, niin on, on niin, niin, tai jotain. Tai sit se ostaa ja mennä ottaa no, kun sitä, että... kunnolla. <laughs> Mutta toki jos, jos käsky käy sitten jeesaamaan juonnoissa tai jotain, mm. niin totta kai ollaan silloin käytettävissä. Mutta ensisijaisesti tietenkin lähdetään ajamaan, ajamaan se. Ja, ja, ja. vielä ei ole, no tämä jakso tulee itse asiassa, uskon että paikka on julkaistu kun tämä jakso tulee. No toivottavasti kello tikittää. Mä, mä oon sellaista huhua kuullut kyliltä tai tapahtumajärjestäjältä suoraan. Että pitäisi tulla tällä tai ensi viikolla. Joo. Eli uskon, että kun tämä jakso tulee, niin se on julkaistu. Mahtavaa. Uskon, uskon näin. Se ajetaan ja sitten noi. Eli siinä tulee nyt sitten ajettavaa. d jos pääsen. Ja sitten 5SM, neljä. Sanoinko mä jossain edellisessä, että vähän vähemmän tänä vuonna. Mutta sellaista mainitsit, että. Että ja. se voi olla vähempi määrä. Mutta mä jätin ne näyttelyt sieltä pois. Niin, et voi ajaa enemmän. Niin, Eli niin. se, minkä Öl. takia tätä hommaa tehdään. Niin, kyllä. Niin tota, tota, tota. Joo. Neljä, neljä FDS, eikö? Joo. Plus shakedown. Plus shakedown. Eli viis. Viis. Ja viis SM. Viis. Yksitoista. No näin me laskettiin, että. <coughs> öö, Ups. Mikä se yksi oli no sitten? No ei oo mä nyt rehellisesti sanonut niin, että jos mä jommankumman sarjan oikein huonosti aloitan, niin, mm. niin sitten todennäköisesti tuun priorisoimaan asioita taas eri lailla. Kyllä. Et, et, kyllä, se, kyllä se fakta on. Toki, toki kyllähän pakko sanoa rehellisesti, että SM-finaalithan tulee olemaan ihan huikea spektaakkeli. Sinne sun pitää hakea villikortti. SM-finaali? Niin. Onko kattonut missä on SM-finaalin villikortti. villikortti? No kun et sä ajamassa SM-sarjaa. Hei, keskustellaan siitä seuraavassa no, jaksossa. Aina no niin, joo, mutta keskustellaan. Joo, mutta siitä... Spektakeli Powerparkki, eikö se ollut? Joo, Powerparkki, kyllä. Se, se on spektakeli, koska siellä on sama... Tiedetäänkö, missä me ajetaan siellä? Tai siis en mä aja. Niin, niin tai ajaksen, Ehkä. mutta... Mutta siis joo, siis kartingradalla tietenkin ajetaan. Mutta tota se mikä siinä on spektaakkelin, niin siellä on samana päivänä toi huvilakauden päätteiset. Kyllä. Huvikauden päätteiset. Eli siellä on ilotulitukset, siellä on bändit, siellä on Drifting SM-finaalit. Onko joku on... paikallinen bändi? Joku. Vits. se olisi kyllä kova. Mä Janssonin Sebulle kyllä ehdotan, että me päästäisiin joraamaan jotain paikallista bändiä. Se olisi kyllä, olis kyllä kova. Se, se olisi kyllä kova. Mutta siellä, on. siellä on tosiaan, ja sitten huvipuistohan on ihan täynnä ihmisiä. Niin, niin. Se, on, se tulee olemaan kova se SM-finaali. Kyllä. Mitäs siinä tota, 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 Voidaanhan me käydä läpi, että missä, missä noin ajetaan. Eli FDS-sarja ajetaan, ei nyt huudella päivämäärin, kun emme muisteta niitä kuitenkaan ei. oikein, mutta Shakedownin aloitetaan toukokuussa. Seinäjoki Idea Park. Yes, Ilmaistapahtuma. Kyllä. Ja nimenomaan ilmainen. Painotetaan sitä Näys, sanaa ilmainen. ilmainen. Saa tulla täysin. katsomaan paikan päälle, saa tulla, siellä on koko sarjan kaikki kuskit, tai näin on ainakin esitetty järjestelmän puolesta, Joo. niin sinne kaikki julkaisee fanituotteet, on nimmarikorttia, pääsee katsomaan autoja, voi hyvällä säkelässä saada kyydityksiä kautta ostaa kyydityksiä, mieluummin Kyllä. ostaa, niin tuette niin. vähän tätä meidän toimintaa. Niin, niin, ilman muuta seinä ei ole 25. Sen mä muistan loppuun. mä muistan. joo, se on, se on helppo muistaa. Mut sitten sit siitä mennään Kuopioon. Joo, se on 10. 10. Semmam... Joo, ja se on... Se on Pingo sieltä näytetään. Kuopion radalla, siellä on ajettu monta kertaa. Se, hei, on, siitä, se oli siitä kiva sen... uusi tuttavuus, vaikka Aa, siellä niin, olikin. Ajot, ajot siellä. No voidaan käydä se läpi, että kuinka... Tai siis sun jaksossa sitten joo, läpi, että kyllä. kuinka, kuinka rajoittimella siellä ajettiin. Sitten mennään siitä seuraavaan, niin se on Jyväskylän kilpailu. Ei ollut. Pesämäki. Pesämäki. Kato. Kyllä. Nuori aivo. Pesämäen, Pesämäen osakilpailu. Ja sieltä kun Juho heittää päivämäärän. Toinen. Ensimmäinen. Ensimmäinen seitsemättä ja sen jälkeen on sitten d viikon viikonloppu. Yes, d on, on 7-8 päivä. Sitten, oliko sen jälkeen, sitten, eikös pesämäät ollut peräkkäin, mutta Niin. Nää on näitä. <laughs> Nämä on näitä. Nämä on näitä. Pesama, että on peräkkäin ja sitten finaali. Eikö oliko finaali Jyväskylässä vai miten päin ne meni? Ei kun Jyväskylä on siinä heinäkuussa. Sitten kun meinaa mennä toisen sarjan kisat sekaisin niin. niin. Hei, no mut heinäkaussa ajetaan Jyväskylässä. Joo. Ei kukaan näitä kuitenkaan tästä meidän jutusta laita ylös. Eikä kuuntele. Ei. Kattokaa www.fpda.info ja sitten... Missä mä ajetaan vielä? Facebook. Ja Facebookissa. Suomen Drifting R. Joo. Ne tuli. ja Pesämäki. Joo. Siinä ne neljä. Ne ja SM-sarjaa itse asiassa... No Juho voi editoida ehkä tähän, jätä tämä silleesti vähän pöydälle, Juu. niin SM eka kilpailua ei ole julkaistu, mutta se tullaan julkaisemaan varmaan ennen tämän videon julkaisua. tai tämän kästin niin ensimmäistä ei tiedä. Sitten siellä ajetaan, ei mitään muista. Ei mitään. Me ajetaan. Tai siis minä ajan. Niin. Hyvinkäällä hyvinkä, hyvinkä niin ajetaan, joo. joo ja... Se on jännä nähdä, missä siellä ajetaan. Kyllä, kyllä. Koska sekin oli top secret asia. Se on top secret asia, asia on mutta mulla ei ole mitään tietoa hyvinkään kilpailusta rehellisesti sanottuna. Mutta mä voisin sen verran veikkailla, että huhua on monta kertaa kuulunut, että sinne vauhtipuistoon rakennettaisiin sen verran lisää asfalttia, että voisi driftata, niin se on mun paras veikkaus nyt siihen. Sitten SM-finaalit tosiaan, ne on, ne on Pover-parkissa. Power Kyllä. Mitä siellä ja oli on? Ahmenistolaajata. Joo. Ja pesämään. Ja, pesä. ja nämäkin äh, kalenterit löytyy, kun katsotte Drift SM. Facebookissa. Joo. Ja AKK Drifting Googleen, niin sieltä löytyy heti kalenteri. On helppo. Se on tyhjä tällä hetkellä. Gulu, gulu. ei näy mitään. Näkyyhän. Ei näy. Kitissä näkyy, mutta tällä hetkellä AKK Eikä Kalenteri, kun niin. kun ei ole vielä kaikkea. Ei ole. Ei ole annettu lupia ja muuta. Niin. Se on. No nyt on tammikuu, että. Nämä julkaistaan, niin ne on jo kovasti siellä. On. mä no, ainakin toi. Mut moni on Toivonut Etelä-Suomen kilpailuita. Nyt tulee. Nyt tulee. ja Hämeenlinna. Turku jää pois näköjään. En tiedä, onko tullut Netsiä. Vaikea sanoa. En ole mitään että... Tuskin. Tai no, voihan no, se olla, että sitten... Niin. Pa ei. En mä näe, että tulee, koska mitä mä katsoin tuossa kalenteria, kun AKK on suitsemassa näitä tapahtumia, niin mm. ei siellä ole viikonloppuja ja sitten kun samana viikonloppuna ei saa järjestää mitään muuta kuin SM. Niin joo, juu, Ja kyllä. FPD ja viikonloppuna ei ajeta netsiä. Mm, ei. Niin. Loppu viikonloput kesken. Marraskuussa. Nytkin mä ajoin tuossa Lapua radan ohi, niin siellä oli mm -hmm. olisi ihan vesikeli. Tuskin siellä on lunta nimittäin. Jos olisi kunnossa, niin lähettäisiin tästä sitten vetää. No se oli vielä perjantaina mulla kunnossa. Sitten joi, vasta joulupukkivideot ja kaikki. Joulupukkivideot ja kaikki on kuvattu. Se on, se on, ja jäädytetty yksi kahden tonne ahdiin. näin niitä varaahtimia <laughs> tehdään. Näin, näin niitä varaahtimia tehdään. Se on. Ei mulla olisi ollut ensi vuonna varaahdinta, mutta nyt mulla on. Nyt on. Se vaan vähän maksoi sen tekeminen. Se oli muuten hyvä kuntoinen. Mutta joo, ne 11 tapahtumaa kilpailua. Sen lisäksi... Öö, uskon, että pääsen. En ole vielä edes ilmoittautunut mutta yritän ainakin ilmoittaa, niin Hot Rod Rock Souls on kauden avaus meikällä niin näyttely. Eli sinne viedään bussia kilpuri. Joo. Bussi, valmiina ja, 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 tai ainakin melkein valmiina. No ei kyllä. Se, se on kato hienoa näissä on Just näin. siinä on vaan olettaen papusen touhut kyljessä. Kyllä. Niin... Perttu, Perttu, tekee bussin grafiikat. Bussin grafiikat ja Hiomeksiltä tulee koko kylkiputkisarjat ja Ai et. Närheltä, valot, niin sillähän päästään jo. Niin onkin. Ja onhan meillä sisusta, että meillä on keittiöt ja kaikki valmiina ennen niin sitä, että, että voi olla, että jostain joku perinteinen lista puuttuu. Tai Joo, juttu, mutta... se on ihan normaalia no, on asumista. Se, on, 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 Isot pinnat ihan nopeasti, niin mutta sitten se kahden tunnin listojen tekeminen. Kahdeksan vuotta, se... kolme listan Mä tiedän katkeä. montakin sellaista projektia. Mähä ai sullakin on. Joo, vähän. Mäkin, mäkin muutin mun kämppää ja mä halusin TVn sitten tonne, tonne Olohuone, ei makuuhuoneeseen. Joo. Mä vedin siellä se oikein pitkä antennipiuhan siitä mun kerrostalo kaksi on läpi sinne olkkariin että mä jonain päivänä sitten vaan tein reijät sinne vaatehuoneeseen, että se menee läpi sieltä. No niin kauan se johto meni sen kämpä läpi siitä, kunnes sitten meillä tehtiin putkiremppa ja samalla sähköremppa ja uusittiin niin, että makuuhuoneeseenkin tuli pistokin. Ai ei. Et. et ihan turha olisi no, no, se, että olisi vaan harmittanut jälkikädestä, että on ylimääräistä työtä tehty. Sepä, sepä. Onko onkohan kaudella muuta? muuta tuota. ei, en ole sopinut mitään näyttelyitä sen lisäksi ainakaan. Ja jos mä oon jotain luvannut, siellä olisi vauhtia jotta on vapaa vapaan viikonloppumulla ainakin kanssa. Se voi olla, että mä tuun. Sinne varmasti. Uskon, uskon, että siellä on, siellä on varmasti näytössä jo. On. Ja, Toivottavasti ja, ei ja... vaan soda ensi kesänä. Ai, niin, joo. Se oli no, vähän ei märkää touhua. Joo, se, se ei siellä betonirännissä ole Roope, kiva. Rakasta veljeni Roope, vähän jännitti ekan kerran, kun syötettiin siellä betonien välissä. Joo. Ja mun auto ei ollut koskaan hyvää ajan märällä, ainakaan tuu kolariin jälkeen, mutta ehkä se on nyt sitten hyvä ajan Hän Me ollaan me yksi sämpyläkin vedetty lapuolla. Olla, olla, Puh. kyllä, kyllä. Niin, niin. mutta sinne, sinne ja katsotaan, katsotaan mitä tuossa, mutta mä, mä, tosiaan vaikka näitä kilpailuita on nyt enemmän tuossa kalenterissa, hmm. niin mä yritän jättää kaikkea muuta pois. Kyllä. Ja sitten mä oon luvannut Veeralle, että mennään kesällä festareille. Joo. Ja se katsoi, että joilla oli hyvät bändit. No niin. mä sanoin, että mä, mä vähän ajan, niin saat liput. Niin. Mutta kun se ei ole sitten itselle taas sellainen festari, mutta se, voi olla laitettu kalenteriin, että jonnekin festareille. No niin, se on ihan. Se, se on, se on. Um, muistaakseni mä kattelinkin joku festarit, mutta katsotaan. Niitä on Suomi täynnä. Joo, joka viikonloppu saa. tuntuu, sa että niitä yhtä paljon kuin drifting kisoja. Joka viikonloppu saisi kuunnella jotakin. On, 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 on. Se on kyllä, se on kyllä fakta. Öö, Hiidenkirnu-festivaali oli tuolla, tuolla, se on Vihdissä, ei kun Nummelassa, okay. oh. eli Veera Huudeilla. Mä, mä voitaisiin mennä sinne. Muistaakseni hyvinkään kilpailu oli siinä. Että sitä kerkeisi sitten lauantaina viedä poika saunomaan no niin. Hiidenkirnu-festivaaleille. Pitää katsoa sinne tai jonnekin, mutta ei me ehkä provinssirokkimme. Iskelmäfestareille bussilla. No hello. Vittu Hei. mietin, jos olisi Kato, sanonut tonne, viisi vuotta sitten, että et iskelmäfestareille niin olisi mitään. No. Mutta nykyään, kun katsoo, mitä bändejä siellä on, mm. niin, niin ihan olisi kova. Antti mutta, mutta sitten taas, jos haluaa pitää hauskan ystävien ja Veeran kanssa ja pahvautat sinne leiritaloille pinkki pandapussin, niin saat jutella driftingistä kyllä ihan kyllä. Tarpeeksi. Tai tangomarkkinat, kiskaset sen Et Et sä vittis se... laidata mulle bussiin siinä viikonloppuna, en. niin jos mä tuon oman omani sun pihan, niin, niin sitten ei tulisi niin paljon kyselijöitä ja juttelijoita. Seinäjällä tohon keskustan leirintäalueelle. Kyllä, Kyllä. Märkä nurmikko jätin pussin sinne pohjaan myöten, niin kyllä siinä saa muutaman sivun. Ottaa. No, hiinaus ja tuuppaus tulee nyppäämään. Se on muuten näin. Joo, mutta niillä nyt sitten mennään, mennään kausiin ja, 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 tavoitteenahan on tietenkin tässä mitalli. Joo, mä sanoin viime vuonna, että mestaruus on vaan tavoite. Niin nyt mä, vähän tuli alaspäin, niin mä sanon vaan mitalli. Niin, ehkä se on tällainen oma pikku game, että niin no. ei vedä sitä viimeistä lankaa. Niin, pitäisi sanoa, että mä, mä, ajan, mä hain top 5 sijoitusta. Että sitä suomalainen no, yleisurheilija kokemus. Niin, nii, tai jos nyt ni piste siellä. Niin, niin <laughs> pis, Mikä helvetti ne muuten käyttää? Niin, niin laho yleisurheilu MM-kisoissa niitä piste, ja pääsi piste Kyllä. Niin, mikä helvetti, ne on joku maraton ranking sitten, niin no. mihkä saa sitten pisteitä, mutta kyllä molemmista sarjoista jo opakko lähteä hakemaan, hakemaan top kolme sijoituksia ja, ja, ja sitten tota. No, aika piukas joku me kahdesta ollaan no, On, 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 niin se Heleniuskin sanoi, Yksi että, on että mä oon jo löynyt sulle paineita lisää. Niin, niin. mutta onneksi SMS mun lisäksi on sitten kaksi paikkaa tarjolla sinne podiumille, kun mm. sä et ole siellä. Juu. Tai no ei sitä vielä tiedä, katsotaan sun sitten. No en mä tiedä itsekään, varmaan edes, edes siinä kohtaa. Mutta joo, kyllähän se on pakko lähteä tällä tasolla, tällä tasolla niin hakemaan niitä top kolme sijoituksia. Lämmittelyt on lämmitelty. Lämmittely... Onko nyt niin. Villen vuosi? <laughs> mikä, mikä, se oli se? Jari vuosi. onko nyt Jari -Matin vuosi? Sitä ei tullut Kalle Ottisen. tuolta niin, niin kyselle jotain. Mä otan vaan noita Instagram-kysymyksiä sulle valmiiksi täältä. Niin joo. Ja seuraavana mennään legendaariseen osion, eli Kaukosen seuraajat kysyy. Eli Instagramissa Kaukonen66, niin, niin saa aina kysyä vierailta. Eli mitä te kysytte, niin päivää ennen vierasta, niin ne kysyn sitten vieralta. Ja nyt se on sillä lailla, että mä otin ne tuolta, mä en edes kattonut. Mä Mä otin kopipastena vai Jirille ja Jiri saa toimia sitten kyselijänä. Niin katsotaan sitten seuraavana legendaarinen Kaukosen seuraaja kysy. Kolmoskaudelle sitten tehdä tunnareita tähän. Kau Haluaisin... tudu, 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 tudu. Kaukosen seuraajat kysyvät. Mm. <coughs> Oli aika hyvä, hei pörjää. Ei, no, Ei mitään siitä nappaa ääniraita vaan, <coughs> niin se on siinä sitten Suora. koko kauden. Me voidaan Krogeruksen Petteriltä pyytää joku, joku ääniraita, se teki mulle intronkin aikanaan. Niin Kyllä. Niin pyytää tollanen. Mä voin itse mennä spiikkaamaan se. Ja kaukosen drifting fanit kysyvät. Miksi tuossa tällainen en mä tiedä, mm. se on niinku <laughs> Sami Hedbergin Blue One. Oho, joo. <laughs> Miina <Minä Daaminen Heron. laughs> Täällä on kaksi. ihan yllättävä määrä noinkin lyhyessä ajassa. <laughs> Tuossa on kolme tuntia, kun ne kerkes. Kolme tuntia sai kysyä. <laughs> mä, mä unohdin, tai en mä vittinyt samaan aikaan laittaa, kun mä olin muistanut, että sun omat pitää kysyä. Joku on kysynyt hirveän monta kysymystä. ehkä Päätellään, ajo. mitä se on kysynyt. Joo. Siis no. joo, jos mä lukee vielä. Ah, niin joo. Aha, mä ajattelin, että ne on ollut niin pitkiä kysymyksiä, että ne ei näy kaikki siinä. Mut, joo. Aloitetaan tällaisella helpolla. Kuinka vanha olit, kun aloitit driftingin? 29. Mun ikäinen. Niin, mieti. Mä olen aika vanhana aloittanut. 29 mä olin, kun mä aloin 2016. 2017. 2017, 2017 mulla olisi 30, eli vuosi ennen sitä. Olen mä nyt ennen sitä kaikkea tehnyt, mutta kun aloin ajamaan niin sanotusti kilpaa tosissaan. Tämä on hieno laji, tähän voi tulla ihan koskaan, vaan hyvänä esimerkkinä Pappa Revonniemi taitaa olla. kyllä, kyllä. 50. oli Tommilla tuossa koronavuosina. Mulla oli kutsukin sinne, mutta en ikävä kyllä päässyt. Mutta Tommi aloitti Yli nelikymppisenä hmm. kyllä ajamaan ja hienosti ajaa. Kyllä. Eli tämän, tähän voit tulla ajamaan minkä ikäisenä tahansa. Kääntyykö ratti oikealle vai vasemmalle helpommin? Siis faktahan on se, että niin ratti kääntyy molempiin suuntiin aika lailla samalla lailla, mutta, mutta sähän teet purniksenkin samaan suuntaan aina. Hmm. Aina, on, aina on se puoli. Mä vedän vasemmalle aina. Mä vedät oh, vasemmalle aina. Juu. En vedä kuin oikealle. Onko no se niin kuin sä pyörit oikealle vai joo, sä käännät joo, jo, sinne vielä. päin, mi, jo. missä mä olen, niin sinne päin. Joo, Joo, Eli pyörin, pyörin niin kuin kello. Totta, joo, kello. kyllä. Myötäpäivää. Niin, kyllä, kyllä. Näin mä, näin mä lämmitän renkaatkin aina. No niin, ei mennyt kuin kolme minuuttia tähän. Ei, jos, jos tämä ei ole totta, niin selvitetään sitten keväällä. Kattokaa YouTubesta. Niin, kattokaa YouTubesta, sieltä näkee. Tähän voisi oikeastaan saa, niin ku, ottaa tuo muutama kysymys tai niin ku, sana lopustakin pois. Milloin Mersu drifteri Millo? aihioksi? Mersu drifteri. Mutta se Mern. voisi aloittaa sitä Mersu käyttiksestä. Niin. Rinteri. Vi vito olisi kyllä hyvä. No on. Vito olisi kyllä hyvä. Tai olisi, mulla ei ole vito, mulla on vaan rinteri. Vito olisi hyvä. Mut tai tuota, mulla, mutta... Tota, tota, tuota. Mersu, no katsotaan. Siellä olisi kyllä pari siistiä koppaa, joo. Olis, mäkin olen Olis, mä, se mä, en tiedä, mä en tiedä, Mersun kopista kyllä yhtään mitään en niin mä mallimerkintä, mutta on, on, hienoja koppia. Olisi yksi sellainen, jotain samaa vuosimallia kuin se Samuli, mutta siitä se pienempi malli. Se. Niin se olisi varmaan se, joo. Kun siitä on C, olemassa. Sitä sellainen uudempi sedani, niin sellainenhan olisi näppärä. Kun tuo onkohan se nyt CLK, kun Liberty Volkki on tehnyt korisarjan siihen. On äärettömän hieno. Siinä olisi mahtava. Sinne vai jiitseta. Mm, kunhan toimis. tai ei niin jiitsetakaan justiinsa, mutta kunhan on turpokuus. Turpokuus, kyllä. Turpakuus Et, vastataan ehkä joskus. Ehkä joskus. Mitkä ovat tavoitteet kaudelle 2023? No, no, se äsken tuli, tuli läpi itse joka siinä. Sarjassa ja. ja... sitten on kysytty moottoripyörää MK5 Supra. Moottoripyörää MK5. Mielipide. Ai, no mä ajattelin, että... Mä katson, nuorissa käyttää lyhenteitä. Ah, niin joo, se ei ole enää moottoripyörä. Öö, sehän on tosi siisti. On. Se Kallen esimerkiksi auto, se mm. on todella hieno kori. Ja pakko sanoa, että Kallen grafiikka siinä on aivan uskomaton. Toki oh. okei, okay, se on kolmella värillä ja noilla helppo tehdä, mm. että siihen ei niin paljon tarvi logoja laittaa, mutta Juu. on liupakka nyt todella siihen oh. autoon toimivan grafiikan. Se on todella yllättävää, että se sama grafiikka siinä Pemarissa ei näytä yhtä hyvältä. Joo. Kun siinä, siinä, siis ei se huonolta näytä siinäkään, mutta kyllä se, niinku, ihan siellä, auto, niinku. Aivan, niinku, kyllä se siihen pulleeseen. Kyllä se osu. on, se. se on ihan huima. Se on on se hieno, mutta sanotaan vaan, että jees, jees. Seksiä. Haaveissa vaikka oot mun. Du -du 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 -du. Jenkeistä tulvaa autona halvalla. Niin jo. Minä en kerro sen enempää. Kuka on paras laulaja sun tutuista? I kysyjänä varmaan Illu. No. Vastaan Illu. No niin, pingo. No se kysyi toi kaksi kertaa, varmisti tämän asian. Että... No, tiiäks, mä tiesin sen, että siellä on toi kysymys, koska mä jouduin sen katsomaan, että oliko hänen kysymys tullut. Mutta jos olette joskus mun ig nähnyt Turun osakilpailun jälkeen laulavan miehen, joka laulaa Tammasta, niin, niin se on tämä mies. No niin, selvä. <laughs> Ö, nämä on tullut jotenkin hassusjärjestyksessä nämä. Hmm. Missä? No mä enää kysymykset <tys> Missä näet tittes viiden vuoden päästä? Tiedän, että olet kova tekee ja annat kaikesta lajin ja etenemisessä eteen, mutta mistä sulla riittää tota energiaa? Ja paljasta myös ton sun hyvän positiivisen viban lähde. <tys> olipa olipa kysymyksiä. Oli. <tys> <tys> Missä näen viiden vuoden päästä? No kyllä, viiden vuoden päästä viimeistään pitää, pitää pystyä tekemään tätä työkseen, tätä kaikkea, niin kuin kokopäiväisesti. Siellä on sanonut jo, että että, että, että ehkä. Niin joskus mä sanoin, että nelikymppisenä. Mutta kyllä, drifting, jos tässä jatkaa tällaista nousuun, niin, niin ehkä se pari vuotta menee. Mm. Mutta toki tulee hiljaisia hetkiä, että mielellään silloin menee autoille taas töihin vaikka kuukaudeksi tai kahdeksi, jos ei muuta. Mutta tota, kyllä, mä uskoisin, että haluaisin nähdä, että pystyisin tekemään podcasteja ja YouTubea ja driftingia ja mitä nyt sitten sattuukaan. Niin niin. Tämä on mannakki... mukavaa hommaa. Tämä tää on hyvää hyvä <laughs> hommaa, syödä vähän <laughs> hyvää kabakkaburgeria ja höpötellä, niin. <laughs> niin, niin. Si- Siinä se on, kyllä kyl mulla tavoitteet on, on tota, siinä, että mä saan tehdä tätä työkseen. ja mielellään myöskin, että tämä saataisiin niin isoksi brändättyä, että voisi vaikka työllistää joku mm. mekaanikon tai, tai muuta. Tai vaikka Juhon kanssa kiertää Suomeen tekemässä podcasteja esimerkiksi. Niin, nukkua. Hias, Sokos ei ole tosiaan kuin ransiitis. Mutta me voidaan kesällä ja tai voi pussilla ajaa talvi. Totta. Hmm. Se on nyt eristetty Se on niin, kaikkea. Ka niin. Justiinsa näin. Sä et eh. <laughs> Se, ei. Siitä ei joku saa sitä. syksyllä ostaa hyvän vehkeen. <laughs> kyllä, kyllä. Mm, mikä on realistinen aikatavoite päivätöiden lopettamisen? No siinä sekin tuli. Kumpikin? No realistinen on se viisi. 2028. Niin ja sanotaan nyt näin, että, että jos, jos mun eläminen ei olisi niin kallista tämän ajamisen ulkopuolella, niin kai mä voisin sen lopettaa jo nyt. Joo, voisin se. <laughs> mutta kun ja... pitäisi sitten kaikesta alkaa tinkimä. Niin ja sitten. Ei voi käydä joka päivä pitäis... Mä syön aika paljon niin kuin ulkona. Niin kuin. Syöminen on, se on hyvä. kiva ja ruoka se, on hyvä. Niin ja se menee, se menee jonkun yrittäjän hyväksi. No kun tätä mäkin ajattelen. <laughs> aina. Mennäänkö tänään lounalle? Ai, minkä takia? No sen takia, että toi yrittäjä saadaan. Niin. Totta kai sitä kyllä. aina miettää. Kyllä. Tehdään nyt vielä vähän duunia ja kerätään hyviä yhteistyökumppaneita. Kyllä. Ja... Se olisi kyllä kiva. Mikä olisi kiva? Se olisi kyllä kiva. Se olisi kyllä tosi se olisi kyllä mikä kiva. mikä oli olisi kiva? Mistä me puhuttiin? Ei. Niin, mikä se oli kai juttu? Päivätöiden siis lopettaminen. kysymys. Toi on... Vai, vai se, K kumpi kolme tapahtuu? Kolme kertaa. Viikon... Kuka on sillä, paras laulaja? Sillä ei toiminut, kato toi. toi Kekkuileeksi tuota. joku? Mä en kato osallistua Eikun näihin sillä, Sillä ei toiminut. Sillä kumpi toiminut. kenkä menee ensimmäisenä jalkaan? Kyllä se oikein varmaan on. Mä otan, että se ensimmäinen kenkä menee aina ensimmäisenä. Me ei. Kyllä, no. se on, se on oikein. Tuletko Venetsia driftingiin? <laughs> jos... No, totana, niin, jos sellainen järjestetään, niin uskon, että ainakin... Oli viimeksi kiva käydä tekemässä niitä haastatteluita siellä. Siellä tota, YouTube-videolle, kun mä sanoin, että nyt on pakko pitää. Niin se oli kyllä hyvä, kun mä halusin pitää yhden vapaan viikonlopun. Niin Jaansson ja että soitti, että tulko Venetsia driftingiin ei tarvitse tulla tekemään mitään. Mä mitä? No, laita joku arvonta ja saat vippiliput, niin tuu, tuu tänne, tuu verran kanssa nauttimaan. Mä oon niin monta vuotta niille tehnyt kaiken maailman talkoota ja Joo. jeesannut, niin se oli kyllä hieno niin saada myöskin takaspäin, että, että päästiin päästi nauttimaan mm -hmm. ja bussi saatiin varikolle suoraan. Ja kyllä. Kyllähän me sitten naatit. Ja se toi tuli. <laughs> Mutta kyllä, Kyllä mä aika paljon rahaa sinne vippiin myös kantoi Papusen ja Veeran kanssa, kun me siellä kaksi <coughs> päivää istuttiin. Taas taas nousi Herra Papuseen nimi siellä. <coughs> se on se aina, viihtyvä mies. Viihtyvä. Mutta se on taiteilu. Se kerkee olemaan joka paikassa. On. Ja tietenkin, kun hänen suojatteja siellä ajoi esimerkiksi mm. Rintanen, niin kyllähän se nyt pitää paikalla olla. Kyllä, kyllä. Kattomassa. Joo, just näin. Siinä oli Instagram-kysy. Siinä Osia. oli ne. Onko sulla kymmenen sanaa seuraavaa? On, mutta Mut se, se olisi, on ihan, se ihan viimeinen. Se no on niin. ihan viimeinen. Hei! Onko sulla vielä jotakin asiaa? Ei, mulla kyllä on. Kyllä me käytiin Puhuttaa kaikki. iäksi. No meidän pitää säästää vähän puhuttavaa sun jaksonkin. Niin joo. No eihän kello on Ei, kymmentä yli plussa. kuusi. Tässä on aamuun asti aika. Vai no. on aamuun asti? On on, on, on. Kyllä siinä, siinä käytiin. No. Eli pysykää kuulolla. Kyllä. Ottakaa tota Spotifyssa. Onko Spotifyssakin, Juha, joku kello? Oh, siellä on se joku muistutushan siellä. Painakaa se muistutus päälle. Tilatkaa Spotifyssa. Siellä voi jotenkin tilata sen artistin tai jonkun. Tuleeko Kaukonen cast merchia myyntiin? Öö, niin jo verkkokaupassahan on, on Kaukonen kästi lippiksiä vielä joitain kappaleita. Oho. Ja sitten on, kuppejakin löytyy, mutta sieltä löytyy myös pandakuppeja ja aurinkolaseja oli vielä. Ja pyyhe. Pyyhe löytyy. Sellainen lähti heti mun näyttöön niin näin isolla, kun mä menin sun nettisivulla käymään tänään. Ah, kato, se on hyvä, kato, Jyrki hoitaa. Se. Mä otan Jyrkille viisaskruulle. kiitokset, joka hoitaa tämänkin podcastin visuaalista hommaa niin. niin. Jyrki on siitä hyvä, että aina, aina kun mä laitan jotain uusia tuotteita, mä laitan itse ne verkkokauppaan, mm. niin, niin Jyrki sitten huomaa, niin se käy sinne, tekemään jonkun muutoksen, että no niin, nyt on tullut pyyhkeitä, tai nyt on tullut panda, se ja tää, ja se, se hoitaa hienosti sitä. Se on Suuret, suuret kiitokset Jyrkille. Öö, en, ennen kuin mennään niihin kymmeneen sanaan, niin tietenkin suuret kiitokset yhteistyökumppaneille, ketä on tähän lähtenyt kapakkaan. Janikol Racing, Laatuvanne ja FPDA. Niin, niin, niiden voimalla tämä 16 jaksoa nyt purkitetaan ja tietenkin Jyrkille Viisas kiitos jo tässä vaiheessa. Ja kiitos Juholle, Juholle editointimiehelle sinne taakse ja ehkä se joutuu laadunvalvojana ennikin olemaan siellä, niin kiitos myös heille. heille. Ja kuunnelkaa näitä jaksoja ja kaikki nämä ekat neljä jaksoa, eli vieraina minä, Oho. sinä, Perttu ja, ja, ja muut Ja Juha. Kyllä. Niin ne on, ne on ensimmäiset ja tässä tosiaan kumppanina Kabakka. Kabakkaan. Kabakka. Niin on jo pakko sanoa, että näkyyhän tämä jo miljöissäkin, niin Kyllä. Niin, niin, jos joku siellä nyt kuuntelee Spotifyssa, kun sä sanot Spotifyssa, kuuntelee, me ollaan täällä Kabakassa, kyllä, niin kyllä se me, me, me ollaan jossain oikein hämyisessä kuppilan nurkassa. Tää on vähän tällainen hämyinen kuppilan nurkka, Tä... on tällainen tunnelmallinen spottivalaistus, on mustaa seinää, on, on viimeisen päälle, kato tuommoista, mikä värinen seinä seinät on jo? Se on ehkä joku... Meissä ei Oranssi, kirjailijoita tuu, koska me ollaan näin hyviä kuvailemaan asioita. Or oranssin pronssi. Kyllä, mutta, mutta, tunnelmallinen. tunnelmallinen. Ollut ravintola ja löytyy kaikkea muutakin. Kyllä. Ja löytyy löytyy, löytyy perus, perusoluttakin. Kyllä. Ei tarvitse pelkästään olla pikkurilli pystyssä. aina mun työkaverille. Tai meidän pomovit tulee työkaverille, että se on aina Ipa, ipa, kädessä ja pikkurilli pystyssä. Niin pomo on kuitenkin niin, itse niin, piilos imee kuohuvaa siellä. Pomolle vaan terveisiä, jos kuuntelee, niin Pomo on kyllä sellainen mies, että, että, että kun se lähtee... Käytetään lä pullo kyynärpäässä ja korkki lentää se, se, pomo, pomo, kun lähtee kuule Kanaria saarille, Aha. niin se on, se on Suomi baari, tappara peli ja suomalainen kalja ja lihapulla. No näin se on on Terveiset kerran... vaan, jos kuuntelet. Se voi ollakin, että tästä tulikin mun koko päiväinen homma nopeampi kuin <coughs> ei mitään. Muuta kun... saa, saa, lopettaa ne päivätyöt Oo. sitten. Tehtiin ei kans... sun tarvikaan tulla enää töihin jälkeen. <coughs> Tehtiin kulttuurelli matka rouvan kanssa, kun en ole ikään käynyt Teneriffalla tai niin Kanarialla. Mm. Niin, niin. Et pakko käydä siellä katsomassa, että kun... minkä takia ei suomalaiset hyppää siellä. Joo. Me käytiin, siinä oli molemmat reissut, ensimmäinen ja viimeinen oli niin samalla. Enää. Ja no sitten niin. ihan pakollinen Suomi-paari, niin siellä ensimmäisenä soi aikuinen nainen. Mä meinasin katsoa sen lentävän <laughs> luodin ja ottaa sen päähän. <laughs> Mutta ei siis keneltäkään pois mitään, jos pitää niin, siitä meiningistä. Onhan siellä lämmin talvella ja seipää, seipää. jos Sein ei kieli niin mäkin lähen Suomella selviää. Sehän takia mäkin lähden Kanarialle kolmen viikon päästä. Ai että. Kyllä mä sanoin, että se kanaria silti voittaisi. Mä menen voittaisi. varmasti vetämään lihapu. Pakko <coughs> ja Mennä. Ja lo, ja hartvalli harmaalta. <coughs> haluaa ihan varmasti mennä. Vetää hartvalli no, mutta Kyllä sinne pitää sit mennä. mennä. Sitten pitää mennä. Pitää. Ottakaa tota seurantaan Kaukonen 66 Instagramissa, Facebookissa Kaukonen. Ja TikTokia tehdään välillä, tai meikäläinen tekee, ja, ja, ja YouTube, löytyy Kaukonen kästi, löytyy Kaukonen 66 ja löytyy verkkokauppa Kaukonen 66.fi. Kooklakkaa Kaukonen 66.fi tai Kaukonen 66. Löydätte kaikki. Kyllä, Kaukonen. Kyllä. Se lopetetaan, niin kiitos Kiri. Kiitos. Suuret kiitokset tästä. Tästä Äänettömän hommasta. Äärettömän mukavaa. Eikö se ole hyvä setti? Ihan voi toistekin lähteä. Me, kyllä, me voidaan haastama. tulla tähän nurkkaan höpöttelemään. Juu, pistetään se niin pitkä live, kun tää kioski on auki. Niin... Kyllä, kyllä. Täällähän on itse asiassa olemassa, onko tiennyt, että täällä on sellainen, öö, mikä se on? Wall of, ei shame, wall of ei. <laughs> se sellainen, joku seinä täällä on. Ai semmoinen, jossa syöt tai juot jotain. Joo, mutta se on sellainen, että kauanko täällä hengaa. Ai. Niin, niin sit sä pääset tuonne tonne listalle, joo. Vedetään se, alusta loppuun. Niin, niin katsotaan, koska tämä aukeaa joskus yhdeksältä. Koska Aamulla. siis ei se riitä niin, että me tullaan tänne niin kuin neljältä, vaan joskus kun tämä aukeaa ysiltä ja sitten tonne yöhön asti, niin, niin vedetään kiissulia 14 tuntia <tot> tässä turkkapöydässä. <tot> <tot> Ihanaa teemoisella matolla. Löytyykään siihen yhteistyökumppani siihen. Tosta, Kyllä mä luulen, tosta että se me ollaan yhteistyökumppani. Joo, ta, kapakka tarjoaa ruoat ja mallaskoski juomat, no. niin kyllähän me tullaan. Terveiset vaan sinne mallaskoskelle. Aan, että, siinä on näköjään että, ollutkin jo... 18 tuntia sammumatta. Jep, kato joo, niin joku vetänyt 18 tuntia sammuen, <kuhun> mutta ne on vetänyt sammumatta. Niin, niin Mallaskoski saa laittaa viestiä. Meillä onkin tallilla vähän janohommat, kun tehdään tehdä enää Nokia Panimon kanssa yhteistyötä. Niin, mielellään tuollaista paikallista. No kyllä, sitä aina. Terkut Paikalliset kiissulit sinne. Kyllä, maistuu. paikalliset kiissulit. Mutta hei, kiitos. Nyt. Ja mennään kymmenen sanaan. sanaan. Ja tämä on eka kerta ja viimeinen varmaan, kun joku muu on tehnyt sana kuin minä. Kyllä. Nämä, vaikka mä oon kirjoittanut kysymykset ja aihealueet, niin, niin, niin tämä on, on ihan sataprosenttisesti ja on. loppusana keske. Eli seuraava, seuraava, on niin kuin häissä, että aina pitää olla jotain, jotain lainattua ja varastettua Kyllä. Ja, ja, sinistä. sinistä. Niin, niin tämä on Arto Nyberiltä otettu suoraan. Eli lyhyesti selität nämä. Eläin. Panda. Unelma. Suomen mestaruus. Auto. Fiat Ritmo. <kätä> no se tuli mieleen, kun eikä mä olin tulee Fiat Ritmo Mä en mä vastaamassa... se Mä olin vastaamassa, <kätä> <Mä olin> vastaamassa... <kätä> vastaamassa Sprinteri, mutta sitten mä mieleen, en mä voi vastata näihin niillä perus, niin sitten tuli Ritmo vielä. <kätä> Tuki. varsi. Tiimi. Äh, rakkaita ystäviä. Vihannes. Porkkana. Pyöränpultti. Katkihan se on. Parasta, mitä rahalla saa. Drifting. No, paras moottorurheilulaji. Ja viimeisenä, minä. Sinä. Ja autiotalo. <coughs> kiitos oikein paljon tästä mahdollisuudesta. Hei, kiitos Kiri todella paljon. Ja me lähdemme tauolle. Tauolle ja jatketaan seuraavat kahdeksan tuntia Kyllä. Vielä tässä. Kiitos kaikille ja ei muuta kuin arrivederci. Ciao. Tchau.